Niin, ne myös tulee takaisin syystä, jota ei tiedetä. Vähän niin kuin luomekki, niitä ilmestyy, ei oikein tiedetä, miksi ne tulee. Niin, ne otettiin pois mut kaksi kappaletta. Elohiiri taisi olla myös sellainen, mitä ei tarkalleen tiedetä. Tiedetään, että se jollain tapaa liittyy mineraaleihin, mutta siellä ei jotenkin niin kuin, siellä ei kuitenkaan niin vissinkään tiedetä, mikä sen sitä aiheuttaa hermostus. Joo, eikä aurinkoaivastusta eikä ei tiedetä tarkalleen, mikä? Mistä se johtuu. Aurinkoaivastus? Aurinkoaivastus. Mikä vittu mulla se on? Se. Mulla niin katsoo aurinkoa kohti, niin tulee aivastus. Joo, aivastus, joo. Oikeesti? Keväällä kaikista pahin mulla. Et meidän tulos, niin sulla alkaa, sä näet, että se alkaa tulee, että se tulee joku 4 aivastusputkea aurinkosta. Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt. Ja ilman muuta, kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereilles. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun Kova Ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer-kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta, jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon, ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Oli. Sitten nauhoitetaan. Alrighty, meillä on Mike ja Mika Nikkinen tänään linjoilla. Hei Mika, ootko vieläkin reissun päällä? Joo, just tuossa viimeiset pari tuntia pakkailin kamoja, että suunnilleen vuorokauden päästä olisi lähtö kotiin. Onko siellä jotain konfliktia menossa? Mitä mä olen luullut jotain uutisia, että jotain Kiina valmistelee Taiwaniin vastaan? En ole ainakaan kuullut, en ole uutisia lukenut. Ei ainakaan tässä Pattajalla mitään sotatoimia ollut vielä toistaiseksi ainakaan. Okei. Mitä te veikkaatte, onko tässä 3. maailmansota kohta alkamassa? Ei kukaan uskalla. Se on miten itse niin murha. Miten niin ei uskalla? Ne, jotka päättää aloittaa sen, eihän ne joudu sinne sotimaan. Lähettää nuoret ihmiset kuolemaan. On sota ollut aina ihmiskunnassa. Miksei ne mukaan uskaltaisi? Toi ei käy selitykseksi. Niin, mutta 3. maailmansota tarkoittaa sitä, että nuket lähtee ilmaan. Sitten ollaan vähän kaikki kusessa. 3. maailmansota niin, tarkoittaa sitä, että koko maailma on omalla tavallaan mukana. Sinähän meillä on jo puolet mukana. Enää putuu OTAN eli NATO ja Amerikka. Et siinä vaiheessa, kun joku losauttaa sen ensimmäisen ydinkärjen tuosta johonkin, niin sitten se alkaa ja sitten se on meno kaikilla. Toivotaan, ettei kukaan lähde hölmöille, ettei käy haissusti, kun sitten se on vähän ikävä, kun se on aika monella maalla on kärkiä. Se lähtee kärkiä. Domino-efektimäisesti liikkeelle kyllä sitten, jos... Kyllä, ja nykypommit on onko se 1000 kertaa voimakkaampi kuin Hiroshima? Joo. Niin se on yksi tuohon Eurooppaan, niin se on puoli mantereetta paska. Joo. Mutta se jää myös aika asuinkelvottomaksi. Se on aika niin vitun epäinhimillistä niin kun tehdä tuommoista sotatoimeen. Mitä mieltä Mika on?
onko tässä niinku rahkeet? En osaa kyllä sanoa tuota, niin mitä on maailmassa tapahtunut. Koko ajan tässä jossain on jotakin konfliktia näin päin pois, mutta tuota, aika vähän tulee loppuunsa maailman uutisia seurattu, niin en osaa sen tarkemmin sanoa, että mitä on tapahtumassa. Mä en itse yhtään lue uutisia, mä vaan näen välillä jotain ilmoituksia, mitä mulla tulee niin vastaan jossain puhelimessa. Androidissa on se ilmoitussivun, siellä näkee välillä jotain otsikoita, mutta olisi se ihan kamalaa, jos tästä lähtisi niin liikkeelle enemmän. Niin, kuoltaisi kaikki, vihdoinkin. Ei kaikki, jotkut jäs henkiin. Ja mitä te tekisitte? Me ollaan vähän Miken kanssa puhuttu tästä apokalyptisesta tilanteesta, että nukeet lähtee, sun täytyy löytää kuin safe zone, mutta mihin te menisitte? Jos nyt niin kuin pituiksi meniksi, te herätte jostain, löydätte kun bunkkeri on kuin kaivo, missä te olette ollut, ja te tuutte sieltä ylös, kun nuket on räjähtänyt, katsotte, että kaikki on paska, kaikki on kuolleet, ja te jäätte henkiin. Mihin te menette? Riippuu, missä tämä on alun perin. Mistä nouset sinne maan päälle? Sä herät, satut nyt Helsingistä ja Niikkinen tulee sitten Savonlinnasta. Te herät, te tuutte sieltä kivipaskan alta, katsotte, että vittu, mitä herätti meidän henki, kaikki ok. Mitä te teette? Kaikki muut on kuollut. Suomesta ainakin nyt tässä ympäriltä. Vaikka eihän sitä tiedä, että kaikki on kuollut, mutta lähden etsimään ihmisiä. Että mitä tapahtuu? Mikä on laajuus tässä katastrofissa? Sulla ei hajukaan, no, ei hajukaan mitään mistään. Mihin suuntaan sä menisit? Mä menisin sinulle ehkä pohjoiseen mieluummin. Mutta no ei, tässä on etelään paljon matkaa aukko, niin mä lähtisin varmaan, kyllä täältä varmaan löytyisi jotenkin ajoneuvoja, mitkä liikkuu ja tota bensaa jostakin, niin tota, lähtisin ehtimään ihmisiä. Ei se nyt mikään semmoinen Mad Max-tyylinen keissi olisi saman tien, että tuo tulisi raidaamaan porukkaa maskit naamassa nenänrenkailla. Et tota, raakalaiset ja pensasta taistotas niin aikanaan kullasta, niin tota, lähtisin jollakin vekottimella etsimään ihmisiä, että missä onko täällä vielä joku hengissä. Mä ottaisin, mun strategia on se, että mä lähtisin, jos mä olisin Suomessa, pohjoiseen päin, koska mä ajattelin, että siellä on vähiten niin sitä säteilyä, koska se nykään, mutta varmaan niin kuin, tai olettaisi, että se olisi niin eteläänpäin ammuttu. Mahdollisimman pitkälle ja samaan aikaan mä yrittäisin kerää mahdollisimman paljon jotain purkkiruokaa, sun muita, kävisin kaikki mahdollisimman. Mutta voisiko sellaistakaan syödä? Voitko syödä mitään sieltä alueelta? Säteilyhän menee vähän läpi kaikesta. Niin. Hmm. Et, tota, täytyy olla aikamoinen betonipunkkeri maalla, että se ei. Mutta kyllähän ne nyt niitä hautaa tuonne tota, noita ydinjätteitä aika syvälle ja kyllähän ne siellä pysyy. Että onhan se, että se vapaasäteilyhän tuolla ilmakehässä sateen mukana tuleva, niin on se tappava sitten se. Niin, mä haluaisin ehkä, mä just etsisin jonkun pienen mökin, jonkun kesämökin, jonkun, teet se jostain, koska kaikki on kuollut, kaikki kämpätkin tyhjät. Etsisin jonkun semmoisen jostain skutsista, missä voisi kuvitella olevan niin kuin turvassa. Pitäisi varmaan löytää joku semmoinen säteilymittari, tiedätkö, ja etsiä sieltä sitten. Varmaan sillä säteilymittarilla, sillä sä oot selville, onko se ruoka syötävä vai ei. Eikö se niin? No joo, jos ei niin kuin ympärillä ole säteilyä, niin tietenkinhän se, jos se nakuttaa ihan helvetin muista vauhtia, niin kannattaa varmaan liikkua sinne kohtaan, missä se ei nakuta hirveästi. Koska ei tarvitse hirveän kauan hillua isossa säteilymäärässä, kun tota alkaa oksuttamaan ja se on muutama päivää kuoleva. Eli tota, se laskeuma, kun iskee ja sä saat paljon altistut sillä, niin kyllä se henki lähtee sitä aika nopeet. Niin tota, jos siellä nakuttaa se mittari aika kovaa, niin jos ei sulla ole mitään suojapukua, niin kyllä se henki lähtee. Nikkinen varmaan alkaa vaan ottaa himassa vaan käsipainoja ja proteiiniin mukaan. Se meni salille. Ei mietti, se kuuntelee. En ole ikinä tämmöistä skenaarioa miettinyt. Tuota, niin tässä nyt kuuntelee innolla, mitä olette työmietiskellyt. Mitä sä tekisit? Viimeinen jalkareeni. En tiedä. Kai sitä pitäisi johonkin lähteä jotain muita ihmisiä etsimään ja miettimään, että mitä sitä sitten on. Ei ole tullut kyllä näin pitkälle ikinä mietittyä asioita. Niin, no kohta se on varmaan ajankohtaista. Ei ole. Tuskin on. Toivottavasti ei. Tuossa nyt oli, mikä se oli, Iranin presidenttikin mystisesti kuoli.
lentokoneonnettomuudesta. Jostain syystä sieltä puuttuu myös kaikki kynnet ja sormet ja joku outomuotoinen 9 millin reikäkin oli ohjelmassa, mutta nämä oli siis mun itse keksimi juttuja, mutta siis kuulitte, ettekö te kuullut sitä? Iranin presidentti kuoli jossain lentokoneonnettomuudesta. Kaat tippui lentokonetta kuin helikopteri jonnekin vuorille tai jotain. Paska tuuri. Eikä sitä ammuttu sentään. Niin. Ei ole tullut kyllä tämmöistä uutista vastaan. Yleensä on tuommoiset isoimmat uutiset jostain somaista pomppaa, mutta en ole tämmöistä. Joo, tämä oli ihan pari, siis tällä viikolla oli, että ei montaa päivää. Että. Mä ainakin näin täällä jossain lounaspaikassa, kun mä kävin syömässä Novaa näin, siellä oli telkkari päällä. Mä kokeilin, oho, sillä lailla. Mutta, no ikään siellä toinen märmätti sitten tulossa heti. Niin, mutta en vaan tiedä, kato, siis onko nämä tämmöisiä salaliittoteoria juttuja vai mitä, mutta väärä johtaja, väärä agenda, okei, okay, let's execute that one, okei, okay, tilalle tulee tämä, joka tuo tätä juttua mukaan ja saadaan puskettua taas tota toimenpidettä eteenpäin. En tiedä, mulla on vaan heti aika itsellä tämmöiset ajatukset juokse päässä, mutta ehkä mä oon sitten vähän semmoinen niin kuin vainoharhainen kaiken tämmöisen suhteen. Mutta eipä sitä kannata yöunia ainakaan menettää, kun eipä se ei voi millään tapaa vaikuttaa. Katsoo vaan tulevaa sitten, että toimii sitten tilanteen tapahtuessa. Joo, ei me voida kyllä asialla yhtään hevovitun mitään. Ei. Isommat tyypit päättää sodat ja me sitten mennään taistelemaan sinne. Niin. Mitäs Nikkinen, onko tänä vuonna tulossa vielä nyt kisoja? Oletko menossa SKlle? En mene SKL, ei varmaan enää ole, tai no kerkeis varmaan, jos sinne väkisin halusi mennä, mutta en ole sinne menossa. Onko se niin. Mitään halu enää, koska sä voitit sen koko paskan johon, niin onko sitten, että miksi et sä mene seuraavaan tasoon, tiedät sä, niin kuin, miksi jää pelaa sitä samaa peliä, jonka on voittanut läpi? On se tietyllä tapaa kyllä tosi mukava, niin kuin Suomessa kisata paljon tuttuja katsomassa, ei sen puolesta, ettei se kiinnostaisi, mutta sitten taas miettii, niitä pro qualifiereita vasta marraskuun lopullakin Suomessa, niin senkin suhteen se SM sattuu sitten vähän tyhmästi, niin mieluummin tähtää sitten sinne qualifiereihin nyt enemmän. Joo. Onko sen suhteen niin kun jotain tavoitetta asetettu, että sä haet pro-kortin tai sä kokeilet X määrän vuosia, bodat, vai onko sulla jotain semmoista pidempää tähtäintä, tai vai menet sä vaan ihan niin kun tilanteen mukaan täysin? No pari vuotta minä olen nyt käynyt testaamassa. Eka kävin Italiassa amatöör-olympiassa, siellä ei ollut mitään jakoa, ja viime vuonna Ranskassa sielläkään ei ollut vielä jakoa. Ja tänä vuonna meinasin käydä, itse ne piti olla marraskuun alussa täällä Bangkokissa Taimassa, mutta ne on siirretty, että ne on 30. marraskuuta, eli viikkosen Suomen qualifierin jälkeen. Periaatteessa minä pystyisin käydä sekä Suomessa että täällä viikon välillä, mutta se on vähän... Se vaikeuttaa tosi paljon. Niin se vähän lyhyt väli käydä siinä viikon väliä ja sitten lento tänne. Niin minä nyt käyn sen regionaali joko Suomessa tai syyskuun alussa Norjassa on sen, niin jommassa kummassa. Ja sitten käyn sen qualifierin ensimmäisen täällä Taimassa, se on marraskuun lopussa. Ja sitten siellä olisi... Joulukuun puolessa välin Kiinassa on yksi ja sitten on Intiassa oli joku, onko sielläkin joku amatöör-olympia joulukuussa, mutta se Intiasta en ole keltä kuullut mitään hyvää sanottavaa, niin en kyllä sinne välttämättä, mutta se on niin kuin päätähtäin täällä Bangkokissa se marraskuun lopussa se qualifier. Ja kyllä mie, ei sitä ikinä tiedä ketä sinne tulee, mutta niin ihan realistista olisi ehkä täältä se kortti saada tänä vuonna otettu, että hyvin on mennyt hommat. Joo. Miten toi Thaimaa, sä oot nyt siellä käynyt vähän useammin ja suunnittelet lisääkin reissu sinne, niin miksi Thaimaa? Mikä on se juttu siinä sulle? No kyllä se täällä on melko halpaa. Tuo, niin kuin tänäkin vuonna kun mietin kaksi kertaa itse kokaannut, että se ruoka on niin älyttömän halpaa ostaa muualta ja valmiin kokattuna. Ja täällä on aika hyvä treenimestat ja... Tietenkin lämmintä on, mutta nyt voisi sanoa jo niin kuin huhtikuussa alkoi olla jo liian lämmintä, että ensi reissulla kyllä ehkä lähden vähän aikaisemmin reissuun, mutta tuun niin joskus huhtikuun alussa sitten pois, että ei tässä niin kuin viimeiset ehkä kuutisen viikkoa nyt, niin ei tästä enää niin kuin ihan silleen samalla tavalla nauttinut kuin silloin tänne tullessa, että
tuota. Niin ensi kerran tosiaan vähän... Onko se lämpö vai siinä sit se isoin tekijä? Että... Joo, kyllä se lämpö, että se alkoi olla niin tuskallinen, niin kuin jos paikallisetkin rupeaa täällä vähän niin kuin jo valittaa, että on liian tuskaisen kuumaa, niin sitten turistille alkaa olla vähän niin kuin todella, todella kuuma, niin ei sitä oikein päivässä aikaa oikein kiinnosta pihalle lähteä ollenkaan. Että se on ehkä se suuri. Kyllä minä niin kuin, nyt kun lähdin tänne reissuun, niin kävin miettimään silloin niin kuin lähdin, että olisi mukava ehkä ympäri vuoden asua täällä esimerkiksi, mutta nyt en ole kyllä enää samaa mieltä. Joo. Mulla on siis, mä asun täällä Brasiliassa, niin täällä kun on kesä, joka on se 3 kuukautta joulutammikuusta eteenpäin alkaa, niin se on kyllä vähän liian kuuma, että se on 30 astetta yöllä 40 päivällä aurinko. Sä oot sieltä niin kun ilmastoinnista tuut ulos, niin se on 20 astetta silleen tsik-tsik heti. Se kolahtaa heti se lämpötilaero ja salitreeni. Sulla ei oikein energiaa tehdä mitään, kun sä oot vähänkin olla siellä 40 asteessa. Vähän lenkittää koiraa tai käydä hoitamassa jotain pihaa, mitä ikinä. Niin sulla palaa niin paljon energiaa siihen, että sit sä oot ihan niin kun fleguna. Että se vielä, sitä mä en oikein fiila itse, että se... Täällä on 9 kuukautta vuodesta on about sama keli kuin Suomessa, niin se on niinku täydellinen mulle justiinsa, että mä tykkään, että... No Mike, miksi sulla on Japani edelleen ollut sellainen, että sulla ei ole se lämpötila siellä ainakaan se ensimmäinen juttu, minkä takia sinne meet? No siellä ei kiva elokuussa ollut, se on 35. Joo. Mä oon ollut se 35 lämmintä ja semmoinen metropoli, ilmaseisoo siellä... pilvenpiirtäjien välissä, niin ja ne taktisesti on tehnyt niin, että ne jäädyttää ne postarit tosi helvetin hyvin, niin porukka hilluu niissä. Me ei tulos niin saatana paita hiessä saman tien, että se on, mä en ikinä mene elokuusena, että se on niiden lomakuukausi ja lämpimmin kuukausi, niin siellä on paras olla, niin kun, jos ei sakura-aikaa halua, niin loka-marraskuu melkein järkevää, että keväällä huhti-toukokuussa sitten sakura-kukkii, niin turistit tosiaan pyörimässä. Ja sakura on tää pinkki puu, eiks niin? Kirsikkapuu, joo. Ja milloin olet mikään käynyt siellä Japanissa? Ja koska? Niin milloin olit käynyt? Mä oon käynyt, nyt 8 kertaa se käynyt, niin mä oon käynyt siellä huhtikuussa, mä oon käynyt siellä marraskuussa, mä oon käynyt siellä kesäkuussa, heinäkuussa, elokuussa, syyskuussa. Mä oon kokeillut kaikkea ja todennut, että se loka-marraskuu on ehkä järkevin. Ei ole kovin sateista ja on semmoinen 25 lämmintä, niin se on aika mukava siellä. Et se on aika kusista semmoinen 35, meet sinne junissakin, vaikka se ilmastointi onkin, niin se on, ne pyörittää ilmastointi sillä lailla niin kuin eestaa siellä. Niin sitten se on välillä saatanan kuuma, että niin kuin, se on kivaa. Kivaa silloin, kun se elokuussa on niin karmaisevan lämmintä, niin jotenkin vähän, tämmöisessä kaupungissa varsinkin, niin kun ei se ole mikään ranta, että rannalla hillut hikoilet siellä, niin sä hikoilet saatana vittu metrojonossa samalla tapaa, niin se on vähän miten inhoittavaa. Miten toi japanilaiset, mä oon kuullut niistä kanssa niin kuin kaiken näköistä, nehän nyt on niin erilaista kansaa kuin me suomalaiset, niin kerro meille jotain japanilaisista niin kuin käytöstavoista, kulttuurishokista sellaisesta. Japanilaiset on hyvin samanlaisia kuin suomalaiset, sä oot kuullut ihan väärin. Okay. Ne on hyvin, hyvin samanlaisia. Ne tykkää hirveästi Suomesta jostain syystä ja ne on aivan pähkinänä, kun sanottiin, että sä oot Suomesta. Ja ne haluaa monet käydä Suomessa ja ne käykin Suomessa paljon, japanilaiset. Mutta tota, ne on todella pois, niin kuin Aasiassa muualla käynyt, on useassa paikassa, niin aivan japanilainen homma juttus. Että jos Aasia menee, niin ei se ole ollenkaan sama kuin kaikki muut maat siellä. Eli japanilaiset on hyvin, hyvin etäisiä ja varovaisia, varautuneita ja omissa oloissaan. Kukaan ei tyrkytä mitään ja kaikki kattelee vaan puhelimia lattiaan, ei puhu sulle. Ne on niin kuin suomalaisia. Ei vaivaa sua. Jos kysyt apua, niin auttaa sua. Kyllä. Okay. Kun taas sitten mennään Vietnamia ja muu, niin se on ihan hirveätä, kun ne tulee perässä ja lauma ja huutelee kaikkea. Joo, mä tykkään yhtään siitä kanssa. Suhtautuuko miten japanilaiset noihin tatuointiin? Ei millään tavalla. Et siellähän on tietyt, että ei saa käytössä mennä mihinkään kylpylöihin. No en mä kyllä menossakaan, mutta siellä on oikein merkit. se kylpylöihin ei saa mennä tatuoituna. Ei saa mennä joo. Et se on se rikollishistoria tästä tatuoinnissa niin läsnä siellä. Mutta
En huomannut. Mä en tiedä, katsoako vanhemmat ihmiset tatuointeja vai lihaksia. Mä en ole ihan varma siitä. En tiedä, kumpa ne tuijottaa, kun ne tuijottaa käsiä. Niin en voi sanoa, että nyt tatuointeja tuijottaisi vai hauista. Niin nuoremmat ei sitä näe. En ole ikinä törmännyt mihinkään tatuoihin viittaavaankaan negatiivisen siellä. Okay. Enemmän Suomessa. Että no. Ne on vain kohtelijaa, ei ne varmaan rupea sanomaan sulle siitä. Ja ne ymmärtää länkkäriä, niin kai ne ymmärtää, että meillä täällä on aika normaalia. Miten taas seksuaalisuus näkyy Japanissa, koska mä sen tiedän, että nehän on kanssa aika friikkejä juttuja, mutta mä oon kuullut, että niitä seksuaalisuusjuttuja, mitä yhteiskuntaan kuuluu, klubeja, tämmöisiä juhlia sun muita, niin niitä ei kyllä helposti, niin ei törmää vahingossa, eli sun täytyy tietää se paikka, että sä tuut semmoiseen niin kuin olosia, mutta ootko tätä osuutta mitenkään kohdannut tai jotain erilaista semmoista outoa? Sehän on Kabukitsossa on sitten tää meidän niin sanottu tämmönen pornoalue, missä on kaikki strippiluolat ja muut, mutta muuten niin Japani on, ne on ihan perverssejä suuri osa varmaan vieläkin, eli kaiken näköistä lonkeropornoa ja tämmöistä, ja aika iso kasa löytyy pornolehtiä 7-Eleveneistä ja muista, että selailin niitä välillä, että minkälaista se heidän kulttuuri tässä on, että huomattavasti enemmän kuin Suomessa. Että meidän tärrällinen niin tuskin siellä tuon Kalle ja Jallu enää rivissä, mutta siellä on niin kuin paikallinen R, on 7-Eleveni ja Lawsonit ja muut tämmöiset kauppaketjut, niin niitä lehtiä, alan lehtiä siellä on, mutta muuten niin Japanissa ei sillä lailla seksillä markkinoida juuri mitään. Että se kaikki markkinointi on kovin semmoista lapsellista ja semmoista naivia. Mikä tahansa mainos, niin joku Pikachu hyppii siinä. Se on aika veikeä se niiden kulttuuri. Joo. Eli kaikki on niin kuin markkinointi on semmoista lapsenomasta ja positiivista ja hauskaa. Kuin vakavaa asia tahansa, niin se on silti tehty niin kuin tosi oudolla tapaa. Niin kuin Suomessa on hyvin virallista. Joo. Vakuutusyhtiön mainos on hyvin virallinen. Äijät on rivissä ja... Mutta siellä se on vähän outoa, että kaikki on niinku vuorattu jollakin tarroilla tai näillä ihmeötököillä. Ja se on erittäin mielenkiintoinen kulttuuri Japani, se okay. Japanilaisten kulttuuri. No samat kysymykset Mikalle, että miten Mika sieltä taimasta seksuaalisuus tulee jollain eri tavalla esiin. Onko mitään outoa löytynyt? Ei, että taisi olla tässä reissunkin aikana tuossa Pattaja-nyyssä, että poliisi on tutkinut, että Pattajallahan ei ole prostituutoa muun muassa laitana. Mutta onhan tuolla kaiken näköistä, kun tuonne keskustan päin etenkin lähtee, niin sieltä kyllä löytyy niin kuin jokaiselle jotakin, mutta itse olen tässä syrjäisemmällä, en ole ihan tuolla niin kuin hulina alueella lähempänä tuon reenimestaan ja näin päin pois, niin välillä tietysti eksynyt tuonne kaupunkiinkin katselemaan, niin on siellä kaikenlaista tarjolla. Miten ihmiset on siellä yleisesti? Onko se, niin kuin, kun mä olen ollut esimerkiksi Amsterdamissa, niin kyllä se on niin kuin tosi semmoinen, että turistit menee katsoa vähän niin kuin ostosikkunoita ja ihmettelee, niin kuin jopa vaikka jos osto mielessä tiedät, että ne vaan menee vittu tauta meistä. Onko siellä sellaisia alueita kanssa, että se on niin kuin ihmiset käyttäytyy eri tavalla siellä tai huomaat, niin kuin, että tässä menee selkeä raja, että täällä ollaan nätisti ja tässä menee sitten niin kuin semmoinen hulivilja-alue tavallaan? Onhan täällä ne tietyt kadut, missä on noita baaria ja baarilikkoja, niin ei sitä voi kyllä niinku erehtyä kuin ohi kävellä, että mikä se on niinku se homman nimi, että on siihen tyyliin pukeuduttu ja näin päin pois. Sitten on noita vähän niin kuin go-go-baaria, vähän niin kuin, miksikä niitä nyt sanoisit, strippiklubia tai vastaavia, mutta sieltä pystyt valkata sitten itsellesi matkaa jonkun daamiin ja maksat baarille vähän ja naiselle loput, niin voit sieltä niinku käydä ottaa muiden matkaan taikka sitten niin ei sillä pakko käydä muuta kuin juomassa limpparia ja katselemassa sitä tanssihommaa ja näin päin pois. Mutta kyllä ne niinku, ei niistä tietyistä alueista voi erehtyä, että se on tuo Pattajalla tuo Walking Street ja Soikutoon ja sitten tuo Soipuakhaa, niin siinä on
ehkä semmoiset pääkadut, missä tuota niin on vähän erilainen se meininki kuin ehkä muilla kaduilla sitten. Oot sä tutustunut tai saanut kavereita sille niinku paikallisia frendejä thaimaalaisia, että sä oot päässyt niinku niihin niinku oppimaan tuntemaan heidän persoonallisuuksiin? Joitakin on ehkä tuossa, mitä on salilla tutustunut harrastuksen kautta, niin. Mutta voisi sanoa, että aika vähän on kehenkään tutustunut reissu aikana. Omissa oloissa ollut, mutta osaatko sanoa jotain semmoisia niin outoja piirteitä, niin kuin esimerkiksi tämä Brasilia, jos vertaa vaikka brasilialaisia ja suomalaisia. No, Suomessa se on, tykätään valittaa, Brasiliassa taas tykätään puhuvan positiivisemmin. Suomessa me ollaan tosi etäisiä, me kätellään, me tervehditään. Brasiliassa tullaan tosi lähelle, puhutaan tosi lähellä, halataan kun tavataan, suudellaan kun tavataan. Ja täällä ollaan silleen vähän rennommin kaiken työn ja ajan kanssa, että se onhan ok olla myöhässä, ei sun tarvitsisi pyytää anteeksi, jos sä oot tunnin vähän myöhässä tai mitään. Suomessa oot 5 minuuttia myöhässä, niin joudut pyytää anteeksi. Ja tietyllä tavalla niin kun lojaalisuus sun muutkin on vähän täällä vähän, että ei se ole niin vakavaa. Niin oletko tällaisia eroja ihmisissä ja henkilöissä huomannut, että sä tutustunut johonkin, että jos vaikka sovitaan aikatauluja, pitääkö ne, voit sä, kuinka hyvin sä voit luottaa ihan täysin tuntemattomaan, missä määrin niin kuin? No en tiedä noista aikatauluhommista niin tarkasti, mutta onhan täällä ihmiset, niin kuin voisi sanoa, niin kuin äärimmäisen ystävällisiä ja niin vaikka näet, että jollakin menee päin peristä eikä välttämättä ole hirmu varakasta tai muuta vastaan, mutta kyllä nämä jotenkin pääsääntöisesti ainakin niin kuin ulospäin ehkä niin kuin näyttää onnellisilta, mutta en sitten tiedä, mikä se tarinan todellinen laita. Mutta täälläkin on ehkä aika paljon silleen jakautunut, että täällä on niin kuin todella hyvin toimeen tulevia paikallisia ja sitten on sitten on se toinen ääripää, ehkä nämä just perusduunarit ja sitten kellä ei välttämättä töitä, niin tuommoisten perus ehkä duunareiden ja kauppatyöntekijöiden ja baarilikkoja ja tämmöisten, ne palkat on niin kuin ihan kyllä todella surkeita, että joku muu sitten kerää ehkä ne rahat. Ehkä se yrittäminen varmaan täällä se ainut, millä sitten pystyy ehkä rikastumaan, ehkä joissain hyvissä työpesteissä, mutta tosi paljon on kyllä semmoista niin kuin ehkä todella huonosti toimeen tulevaa porukkaa, mutta ne on silti äärimmäisen ystävällisiä. Toki ne tietysti moni on asiakaspalveluammatissa, niin tietyllä tapaa pitää ystävällinen ollakin, mutta ehkä niin tämmöisiä piirteitä. Paljon siellä sitten on niin kuin about semmoinen minimipalkka tai semmoinen, millä saati kun ihmisen tekee hanttihommia vuorokaudeksi? Mitähän noilla voisi olla joku perus tuommoinen, mikä se nyt olisi, tarjoilija tai miksi nyt kutsukaan baarissa tai kukaan juttu seuraa tarjoaa sitten asiakkaille, niin voisiko olla joku 10-12 000 patia, kuukausipalkka ja varmaan ei joku tyylin pari vapaa päivää per kuukausi. 10 000 patia tai tällä kuin 270 € tai olisiko jotain tämmöistä. Että joo, vähän köyhempi kuin täällä, koska täällä on semmoinen perusduunari on about 20 €. Ja sitten jos sulla on niin kuin ammatti, että sä vaikka oot talon rakentaja, niin se on niin kuin vajaa 40 €, about 37-35 € päivä liksa. Et aika pienellä ne tulee täällä toimeen sitten. Täällä on jotkut asiat tosi halpoja, jotkut joissa paikoissa asuminen halpaa ja hedelmät ei juuri mitään maksele, että sillä ne kyllä pystyy aika hyvin selviämään, mutta tietyt luksusjutut jää pois. Kyllä, ja sitten jos miettii tällaisena melko yksinkertainen tosi pien huone tai luukku, missä noita nyt asuvat, niin voi olla se on joku 4 000 patia ja siihen jos käyttää sitten ilmastointi, niin äkkiä on 1 500-2 000 patia sähkölasku, niin miettii, että yli puolet menee melkein jo sitten vuokraa palkasta, mutta niitä varmaan asuu sitten
yleensä useampia semmoisissa pikkuluukuissa tai muuta vastaavaa, tai sitten kellä on perhettä tai muuta, niin asuvat sitten keskenään tai muuta vastaavaa, mutta varmasti on monella aikamoista sitkuttamista se eläminen täälläkin. Että. Onko mikä Japanissa yhtään niin kuin kodittomuutta tai tällaista? Siellä on spurkuja näkyy ja sen jälkeen ei ole mitään semmoista välimallia. Eli siellähän työttömyys on hyvin, hyvin huono juttu ja hyvin häpeällinen juttu. Ja se on kaikki, siellä on järkyttävä työmoraali japanilaisilla ja se on heille kunnialla töissä ja siellä ollaan sitten ihan älyttäviä määriä töissä, mutta spurkut on sitten ne, jotka on tippunut se kredist vege, niin ne sitten on siltojen alla, lähes varmaan joka sillan alla se, mistä ihmisiä menee. Ydinkeskustassakin on semmoisia pahvilaatikotaloja, luossa ja rakentaneet, että niiden koko omaisuus on siinä ja ne nukkuu siellä. Ja sitten ne pyörii ja tekee päivän siellä, mitä tekeekään, mutta se on vähän surullista katsoa, kun ne jalat näkyy semmoista, niin kuin roskia heitetty, niin sieltä jalat näkyy vaan, että siellä nukkuu joku yöuniaan. Ja kyllä mä niillä rahaa monesti on antanut, kun ne kipposen kanssa on, eikä yhtään tyrkytä sitä kippoa, vaan ne on siinä. Ja Japanissa tietää rehellisesti, ne ei ole mitään, niin kuin romanian järjeläiset täällä on järjestäytynyttä rikollisuutta. Niin Japanissa on ihan legitisti, ne on ulkona sitä verkosta, mikä siellä on, niin heille voi antaakin sillä, että he saa sillä ostettua ruokaa. Niillä on vaikka nuudelipusseja siellä ja tämmöisiä raukoilla sitten, miten ne mussuttavat siellä. Joo, tää on tosi paljon kodittomuutta myöskin, mutta siitä seuraava steppi on suoraan sitten se favela-elämä, joka on kanssa, ei ole mitään hirveä herkkua, että se on kanssa semmoista metallilevyistä tehtyjä kämppiä tietekstä ja missä ei mitään, ehkä joku patja lattialla ja ei mitään juoksevia vesiä sun muita välttämättä. Ja se on sitten seuraava leveli ja siitä sitten aika pikkuhiljaa nousee elintasot. Ja on täälläkin tosi varakasta porukkaa kyllä, mutta vähän harvemmassa nekin sitten sijoittuu omille alueellensa, ettei niitä niinku ole yhtään siellä tavallaan normaalien joukossa, että se on tosi paikkakohtainen kanssa. Mutta mä olen koko podcastin jotain runkuttanut menemään siinä, jotain kuminauhaa tai pallo. Joo, forkuille pitkin päivää aina. Joo, mäkin olen yrittänyt päästä tuohon mukaan nyt vähän, että saisi vähän vahvistettua käsiä. Mä aloin nyrkkelyjuttuja tekemään, niin jotenkin kun mä aloin lyömään, niin mulla ei, nämä luut täällä sisällä, niin ei vaan jotenkin kestä yhtään sitä osumaa, että niin uutta rasitetta, että vaikka mä en saa lyödä, mutta kun mun keho painaa ja mä tuun painolla siihen, niin se ei vielä tottunut, mulla on niin 60-kiloisen nyrkit, mulla on 100-kiloisen lyönti, niin se ei oikein vielä niin ole matchannut. Mulla on pitkän aikaa, että koko ajan oli niin tulehduskivussa noin. Mun nyt on alkanut pikkuhiljaa kestämään. Että joka laji saa... No nähän on. Sano vaan. Nähän on hyviä nämä loitontajat. Tuollaisen mä itse asiassa just etsinyt. Mulla ei ole, että mä saisin tähän suuntaan. Mulla on tähän suuntaan ja ranteita ja kaikennäköisiä liikkeitä tehnyt salilla. Pöliinyt sulta paljon asioita, mutta mä en vielä löytä, mä yritän löytää tommosen. Niin, jos te katsoo tämän supistuksen, mitä tapahtuu, mä puristan tuossa forkussa. Jep. Ja kun mä teen loitonen näitä, siellä menee täällä vittu mä en tiedä näitä lihaksia, että mulla on ilmestynyt tänne. Täällä on flexorit. Ei kun täällä on niinku extensorit. Täällä on, mulla on tullut sellainen hassan ihan. No se on toi iso, tuossa on brachioradialis, toi mikä menee tuosta toi kiertää, mutta sitten siinä vieressä on taas, ja sitten mulla on tullut yksi uusi lihas tänne käteen tuohon, mitä mä en tiedä, mikä toi on. Ei, toi tulee on mulla, mä oon tehnyt niin paljon myötäantokääntöä, toi on mulla, mutta multa puuttuu tää sisäpuoli ihan kokonaan. Että niin. Flexorita tulee sitten näillä käännöillä. Teet sä tosi isoin painoin niitä, koska mä aina ajattelin, mä yritän tehdä sitä. Forkuthan olisi. Toki nyt on yksilöllistä sekin, että kellä esimerkiksi jalkareidissa vastaa lyhyempiä pidempiä sarjoihin, niin ei voi sanoa universaalisti, mutta yleisesti. Yleisesti mä kiinnittäisin enemmän huomiota se tekniikkaan, miten se supistetaan, eli kun meidän liikerata flexoriskin on ihan vitun lyhyt, niin on.
Se ei niin kuin paljon tämä ei täältä liiku. Niin se olisi pare, että se supistus tehdään niin helvetin loppuun kuin se voidaan. Joo. Ja forkku ei saisi runkuttaa tälleen, vaan pitäisi tehdä niin kuin tämmöistä puristavaa työtä ja mieluusti sitten vielä staattisia pitoja yli 5 sekuntia, että sä saat sitä. Joo. Ja vähän koittaa niin kuin pikkurillille sen paineen saada, että se menee tuonne. Pikkurillille? Ja sitten, joo, niin kun sä painat sen kahvan apinauttaa tai normiauttaa, niin sitten painaa niin kuin pikkurillille sitä enemmän sitä painetta. Vähän sama kuin pohkeita tekee, niin et saisi etuvarpaille sitä painetta. Että sekin vaikuttaa hirveästi sen lihakseen, miten se käyttäytyy. Kyllä. Ja sitten pronaatioliikkeitä, mä teen nytten noita, tämä on pronaatio sitten, niin teen paljon niitä liikkeitä nytten. Mulla on Henkalta yksi salainen juttu, mitä mä en saa näyttää, mitä mä teen. Siihen tarvitaan apuvälineitä, mutta sitten mä teen vaihdossa sellainen vehje, missä pääsee. Se forkkukoneen siinä on sivussa semmoinen juttu, mikä on niin kuin kahva. Joo. Sen heittää niin kuin pari kierrosta, että se pysyy veto. Sitten vaan pronaatioliikettä sillä, niin se ottaa tuonne pronaattoriin tuonne. Okay. Eli kädenvääntäjiltä apin on hirveästi ja forkkojen tekeminen on tosi, tosi miellyttävää. Koska niitä voi runnoa ihan täysiä loppuun asti ja se pumppi on tosi kiva. Kun sulla ei tuntuu, että ei sormet liiku kunnolla. Se on tosi miellyttävä pumppi. Ne kestää rankasta 7 kertaa viikossa. Joo. Mä just kanssa kun mä nyrkkelen, niin mitä enemmän kädessä on painoa, sitä isompi semmonen, kun löysi ison vitun lohella päähän. Jos mä kasvataan vaikka tuota kättä sitä painoa, jos mä saan sinne vaikka 500 grammaa lisää painoa forkkuihin, tai jotain, niin onhan se niinku puoli kiloa lisää voimaa forssiin per lyönti kerrottuna sitten sen nopeudella. Mä ajattelen vaan mahdollisimman paljon vaan koko tuohon käteen. Tarvii sitä nyrkkeellä. No, niitä pitää vaan tehdä paljon ja brachioradialissa sitten, jos nyt visuaalisesti forkkuja, niin meillähän kaikilla kiinnittyy brachioradialis eri kohtaa, että se lihas tästä, kun se on tämä, niin kuinka alas se kiinnittyy täällä ranteessa, joo, niin määrittää pitkälti, miten hieno sä siitä saat. Joo. Eli että se on niin kuin jollakin Rolly Winklari ja Flex Lubisi, niin, se on melkein ranteen, joo, ja Phil Heath, niin se on melkein ranteessa asti, niin on hirvittävä. Joo. Brachioradialis lihas, niin jos ei se kiinnity alas, niin se on vähän niin kuin that's it. Joo. Se on geneettisesti, sillä ei voi. Mun mielestä Nikkisellä oli hyvät forkut. Luontaisesti, että sulla on niin kuin kiinnityskohdat oli ihan ok. Mä oon kattellut kaikkien bodareitten noita. Joo, en oo itse ikinä kuvista kattelua. Oota. Me tavataan ihmisiä ulkona yleisesti, niin me nähdään naamasta, hei, kato Mika, Mike katsoo ihmisten forkku, kato Vattasen forkut, ja sitten katsoo vasta, hei, sähän nyt kohonen selvästikin, katsoo Mikelo katse ihan muualle koko ajan. Meillä on Suomessa tiettyjä Leskisen Jari ja Heinosi Tommi, ja Sihvonen on kanssa, että semmoinen ihme, että sitä lihaa forkkuihin kun tulee, niin rajon ääripäät, kun on isot pohkeet ja forkut, niin sä näytät vahvalta. Kipparikallehan on semmoinen, että kädet on tuommoiset pillit ja sitten hirveät forkut. Se näyttää vaan vahvalta, kun sulla on pohkeet isot. Vaikka sulla olisi jalat olisi pieniltä hirveät pohkeet, sä näytät vahvemmalta. Tai sulla olisi pienet kädet, mutta kauheat forkut, sä näytät vahvemmalta käytännössä. Niin Mika, voi näyttää. Mika, miten sinä sun niin kuin pohkeet on? Laitat, jos pohkeet on kyllä pohkeet kasvan. Kyllä minä nyt väittäisin, että reissun aikana minä olen niitä pari kertaa viikkoa nyt runnunut. Kyllä minä väittäisin, että ne on kasvanut. Katsotaan. Mutta ne yleensä varmaan ne sulaa sitten siinä kisadietillä, kun tekee arvioista. Ei, kun mulla on... Miten sä saat isot pohkeet on, että hanki painoa, eli sun täytyy olla yli 110 kiloinen tai 105 kiloinen vähintään, riippuen sun pituudesta. Sun pitää olla painoa ja sit sä teet vittu kardioon. Ja sä teet sen kardioon sellaisessa muodossa, että sä käytät päkiää. On sitten hyppynaru, on sitten kävely, on se porraskone, mutta sitä kun sä teet sen vuoden, niin sun pohkeet kasvaa. Sen mä huomaan, se on ihan vitun iso juttu, volyymi, se ei tarvii joka päivä vaan askelia, koska mä oon aina kävellyt silleen kantapäillä. Ja mä en tee mun nilkalla ollenkaan liikettä, mä en niin lonkalla kävele, heilata mun jalat. Mulla on ollut aina ihan pienet pohkeet.
Mä olen treenannut intensiivisesti, se auto, mutta mä huomasin, että jos sen, niiden intensiivisen salitreenin lisäksi mä tein vaan kävelyä ja oikeasti käytin askeleessa sitä päkiä ja sitä pohjata, niin se on kasvattanut. Mulla on nykyään aika hyvät pohkeet oikeasti, vaan isommat pohkeet nyt, kun mulla on kehonrakennuskaudella. Mä oon tehnyt nyrkkeilyä, mä oon tehnyt juoksulenkiä, mä teen koko ajan liikun päkiöillä, joka päivä teen niin kuin liikkuvuusharjoitteita nyrkkeilyä kamppailun varten, niin koko ajan mä oon päkiöillä, mulla on kantapaus ollenkaan, mä teen niin kuin 10 minuuttia päivässä sellaista liikettä, niin pohkeet vaan pysyy tosi turvonneen koko ajan. Nikkiselle vinkki, kun sä oot kehonrakentaja, joka kilpailee pohkeisiin, niin lifehack siihen, niin hommaa paljaselkakengät, missä ei korotusta kengästä, tai mitkä tahansa kengät, missä ei kantakorotusta yhtään. Mulla on vivot, ja niitähän monet ylistää Jeesuksesta seuraavaksi. Mä saan niitä selän kipeäksi aika pahasti, mutta myös pohkeisiin älyttömät tomsit joka kerta, kun mä pelaan niillä frisbeegolfia. Koska silloin sä astut vähän pidemmälle kantapäällä, kun se ei ole korotettu. Sä astut vähän pidemmälle sillä jokaisella askeleella. Sä teet jokaisella askeleella enemmän pohkeilla, vähän pidemmässä venytyksessä tuuliin. Kävelet pitkin päivää niillä, älä reenaa niillä välttämättä jalkareenejä. Mä kysyn, onko sinne niinku päkien alla koroketta ja kantapään alla? Ei mitään. Vähän niin kuin kävelisi ilman kenkiä. Okei. Okay. Ja mehän kävellään aina kengät, on aina kantakorotus. No kun mulla on mä oon samaa mieltä, koska mä kävelen todella paljon ilman kenkiä. Mä teen ne liikkuvuusharjoitteet nimenomaan ilman kenkiä. Mä kävelen kotonakin paljon jaloilla ja meillä on koko ajan tavallaan vähän hiekkaa tai jotain koireen juttuja sisällä. Niin mä kävelen koko ajan sisälläkin päkiöillä. Sellainen, että mä oon muuttanut mun asetelman tosi paljon. Eikä tuossa on tosi paljon pointtia, mutta sitten jos mulla on kengät jalassa, niin mä en tee sitä päkiä kävelyä. Eikä tuossa on tosi niin järkeä, mitä mikä sanoo. Joo, hommat jotkut, ei tarvitse vivot olla mikään tolkuttoman hintaista, mullakin maksoi 280. Mutta ne on tehty sillä, että ne kestäisi runnomistua radolla, kun pyörii. Niin, entä jos me tehdään custom-kengät sillä tavalla, että sulla on paksu päkiä ja se päkiäosuus kapenee koko ajan ja se kantapäässä on ihan milli, niin silloin sä pääset jopa syvempään venytykseen, missä sä normaalissikin pääsis, kun sä kävelet, ymmärrät sä. Sä oot pidemmän liikeradan sitten. Siinä on vaan se ongelma, kun on tottunut käveleen normikengillä, ja sitten kun kävellään, hessu vinkuu, niin kun mennään, mullakin tulee 20 000 askelta päivässä sitten, niin sä astut vähän pidempään, niin sä meet automaattisesti vähän etukenoon enemmän. Ja mä oon huomannut sen, että mulla on alaselkä helvetin kipeä, kun mä käytän niitä. Mutta mä oon niin kuin hyväksynyt sen, että jos mun pohkeet tekee enemmän duunia, niin mä käytän niitä sen takia. Monesti, mutta ei niitä voi joka päivä käyttää peleissäkin, koska sitten alaselkä on niin saatana kipeä, että kyykkääminen on vähän ikävää. Niin jos me pistäisiin päkiälle vielä korotusta, me veikkaan, että selkäkivut olisi niin valtavat, että siitä tulisi jotakin ihan kroonisia ongelmia sitten jo. Ei ihmisen kuulu astua niin, se ei kuulu astua tasaisesti, eikä niin, että se olisi väärinpäin. Niin Nikkiselle se vinkki, että jotkut, missä ei ole korotusta kengät, ihan mitkä tahansa, millä sä pystyt päivittämään nyt. Mitä sä menet lenkkejä tuolla ja muuta, niin koita ihan peruutta, jos selkäkivuista pääset eroon, niin se pohja tekee koko aika tuhansia toistoja päivässä enemmän duunia. Ja mä uskon, että pohkeet voi kasvaa niille, joille ne ei kasva helposti, vain ainoastaan tekemään tämä ihan vitun paljon. Yksi lisävinkki. Tämä ei nyt siis, mikä todellakaan nyt, että me niinku opetetaan isämme nussimaan tässä. Sä oot vittu Suomen mestari overall. Tämä ei ole sulle, vaan puhutaan yleisesti pohkeiden treenamisesta. Tämä ei vittu. Niin justi niin. Elikkä se mä haluan sanoa, että mä kuulostan sieltä, että mä opetan täällä. Eli mä opetan katsojia. Mikä on, ei tarvitse kuunnella tätä opetusta. No niin, poistettu tarpeeksi. Pohja on myös kaikista kalvosin lihas. Mä oon hieroja, mä tiedän lihas kalvosta asian just toisenkin. Ja mä oon hoitanut urheilijoita työkseni useamman vuoden. Sä pääset sun omaan pohkeeseen käsiksi. Se on right there. Sulla on kaksi kättä. Sä voit kahdella kädellä tehdä sille paljon asioita. Koska tehdään joka päivä duuni, niin kuin Mike sanoi. Sä voit myös joka ilta hoitaa sitä. Auttaa sitä kalvoa myöskin palauttamaan. Antaa kuona-aineet, veret kiertää. Kalvoa löysentää. Eli hierontavasara on ihan vitun uskomaton. Sillä voi aluksi vetää hierontavasaralla ja vedä se koko etusääri, kaikki ne sivut, ihan sen koko akillesjännettä lähtien hierontavasaralla. Sitten on faskien rautoja. Se on vähän niin kuin veitsi, mutta semmoinen veitsi. Siinä sä voit vähän raaputtaa sitä pintaa, sä et halua painaa syvälle, koska se faski on siinä päällä. Eli sun pitää vähän niin kuin raaputtaa sitä lihaksen pintaa, mutta sä et saa yhtään niin kuin painaa, että se uppoo, koska se me mennään
muihin asioihin, ja me ei nyt yritetä painaa. Sä voit kyllä hieroa erikseen sitä, jolloin sä menet syvälle, mutta sillä fasken raudalla sä vähän niin kuin raaputat vaan sitä pintaa. Ja sitten on semmoiset sellaiset kupit, alipainekupit, että se vetää, koska me hieronnassa painetaan sitä lihasta, mutta hieronnassa me ei oikein pystytä hirveän hyvin vetää, ja me painetaan kalvo alas, me ei ikään vedetä sitä toiseen suuntaan, eli me halutaan venyttää sitä joka suuntaan, raudalla, painamalla alas, vetämällä ylös, niin imukupeilla sä voit laittaa sen, ne kupit pohkeeseen, sit sä voit lähteä tekemään pohjeliikettä, eli sä supistat ja jännität ja venytät sitä pohjetta, ne kupit päällä, ja toinen tyyli on se, että sä öljyt tai hierot sitä rasvaa sen pohkeen, ja otat yhden kupin ja imaset kerran sen, ei kovaa painetta, kevyt paine. Ja sitten kun se painoi siellä kupissa, sen lihas, sitä vedetään sen kupin sisään, niin sitten sä lähdet sen kupilla vetämään, niin se vetää sitä lihasta joka suuntaan. Sä voit vetää sen lihaksen mallia muodon mukaisesti, ja se toimii tosi hyvin ja auttaa imunestekiertoa myöskin liikkumaan. Tässä voisi tehdä jonkun videonkin kyllä. Se on niitä helppoja kotikonsteja vaan, millä, mitä mä oon käyttänyt käsiin, rintaan, latseihin, pohkeisiin, omaan kehoon tosi paljon. Myös etureisi on käyttänyt ja toimii. Että jossain mun sano vaan. Meillähän on lihaskalvot, niin niitähän on useita siellä. Kyllä, kolme kerrosta. Ja se, joo, se mikä niillä raudoilla on hyvä juttu, me saadaan niitä tällaita kalvoja liikutettua vasten. Veri alkaa kiertää niiden välissä, jotenkin tulee monesti mustelmiin. Niin. Eli sä saadat kalvot liikkumaan elastisemmaksi ne lihaskalvot. Yleensä ne kalvothan kiristää reisissäkin niin kovaa, että sun voiman tuottokin on huonompi. Sen takia, että se ei anna venyä sen lihaksen, koska se, jos te katsotte jonkun pihvin tuolta kaupassa, siinä on sellainen kalvo ympärillä. Jos se otetaan pois, niin sehän pullahtaa koko satana. Se niin kuin on, niin se, jos se saadaan elastisiksi tällä, niin hierottua niitä kalvoja liikkumaan, niin kaikki nämä, mitä Timo sanoi, niin painamisen sijaan auttaa sen kalvon, päällimmäisen kalvojen niin kuin elastisuutta, niin se auttaisi varsinkin sitkeässä, kuten pohkeet aika paljonkin. Se painaminen että auttaa enemmän sitä lihasta, mutta sä haluat myös huomioida sen kalvon tässä. Ja Mike sanoi jotain, mulla on joku hyvä juttu tuohon kanssa. Vittu, mulla unohtui se. Miten sä aloitit sillä? Niistä kaksi kalvoa päällekkäin. Joo. Ja niiden liikuttaminen raudoilla nimenomaan. Raudat sen tekee. Joo, nyt mä muistan. No niin, jep. Elikkä sit mulla tehtiin ensimmäinen kalvohoito mun käsiin aikoinaan. Niin kuin ihan vaan, että keskityttiin liian kalvoihin. Peetu Lehmus Vantaalta. Mulla kasvoi 2 senttiä kädet yhdestä hoidosta. Ne siis pullahti, nehän niin siis turpos nesteestä ja vaan levähti. Siis mun 2 senttiä, siis mä katsoin mun käsiin, ne oli ihan tulipunaiset, ne oli niin tulehtunut ja paineiset. Mä katsoin vaan niin pari päivää, ne oli 2 senttiä isommat, sit se alkoi laskea, palautua, ja sit kun mä reinasin, ne kasvoi sen 2 sentin ylimääräisessä tilaa, jossa kalvo oli ollut venyneenä. Ja mun pumpit muuttui ihan sairaaksi levottomiksi sen jälkeen. Ja ei enää tullut muun muassa käsien puutumisia yöllä. Ne katosi, koska oli koko ajan kädet puuttu, kun meni nukkumaan, niin ne kaikki poistui siitä sun muuta. Eli tämä ei ole sellainen ongelma, mikä on aloittelijoilla, mutta sitten kun sulla on oikeasti tehty sitä pihviä nyt 30-40 kiloa, jo 20-30-40 kiloa niin siihen päälle, niin siellä alkaa jotkut asiat pistää vastaan. Että tavallaan mietitään varsinkin just sillä, että mä aina sanon, että keurakennuksessa me vähän niin kuin tieteellä, kokemuksella, tietotaidolla ja kaiken näköisellä lisäravinteella me yliluonnollistetaan meidän keho. Eihän se ole normaalia, että ihminen syö 6 ateriaa päivässä joka päivä samat ateriat. Eihän se on luonnollista, että me saadaan luonnossakaan sellaista. Tai ei se ole ihmistä tarkoitettu, niin kuin, no kenenkään meidän kokoiseksi. Tämä on ihan uusi juttu, että ihmiset on ollut tämän kokoisia. Niin alkaa tulemaan myös ihmiselle vaivoja, mitä ihmisen ei ole ikinä ennen kohdannut. Muun muassa jotain kalvovaivoja sun muita. Eikä se... Sitten kun sä vähän niin kuin ylität semmoisen tietyn normaalin rajan, niin sulla alkaa tulee kaikennäköisiä tämmöisiä vastaan. Ja kaikkien ihmisten kehot ei myöskään kestä niitä. Näitä on erilaisia vaivoja. Uniapnea esimerkiksi. Se on yksi tämmöinen vaiva, että kasvot liian isoksi. Noin puutumisasiat esimerkiksi. Penikkatauti. Näitä on paljon. Penikkatauti nyt on ehkä sopii, tai on mahdollista myös pienemmällä, mutta niin kuin melkein jokaisella isolla ihmisellä on se. Että se kyllä niin kuin tekee sellaista riskiä enemmän, että ihmiset ei ehkä ihan tai ei ole niin tietotaitoisia vielä tuosta kalvokäsittelystä ja sen tärkeydestä. Kyllä pohkeet on niin saatanan sitkeät lihasta, että ne vaatisi niin kuin hirveästi rankasua ja jotakin
Et jos mä alkaisin aktiivisesti kasvattaa pohkeita, mulla on ihan ok pohkeet, ei sillä lailla paniikki niin iso, mutta että jos alkaisin oikeasti yrittää, se olisi pakko kasvattaa joku kilpailu. Mä menisin hakemaan pitkät portaat ja mä kävelisin joka ikinen päivänä 3-4 kertaa ylös sillä lailla, että oikein pohkeilla ylös, sit alas antaa palautua uudestaan. Sellainen, että sulla olisi niinku 100 metriä portaita. Eli valtavasti vaan työtä pohkeille. Ja kun pohkeet, mä muistan, kun mä olin Brukkeessa, menin sinne kellotorniin, kiipäsin ja puoliväliäkin, onko se montako tuhat askelmaa vai mitä siinä on, niin vittu, mä pystyn liikkumaan kunnolla. Mä katselin, kun läskit paineli sieltä mun ohitte. Siitä, mitä siinä pääsi ohittamaan, kun se on jahdas, mutta jumalauta oli pohkeet paljon, käveli portaita paljon. Et ehkä semmoinen järkyttävä porraskävely joka päivä auttaisi vuodessa. No, tämä on ihan siis sama juttu, mitä mä sanoin, että se ei auta, jos et saa tarpeeksi painava. Jos saat 60 kiloa, niin toi ei ehkä tee sitä. 60 kiloa on ehkä, ei mitään, pitäisikö sellaisen ihmisen treenaa sitten isommalla kuormalla? Pohje on niin, se on älyttömän kestävää. Mieti akillesjännekin, niin sehän kestää hirveätä rasitusta pystysuunnassa. Niin kyllä pohkeita, ei se vittu kutosilla kasva mihinkään. Kyllä pitäisi niin kuin, ja joku sanoi, vilku mä en muista, joku, että venytystä liikaa katsotaan, ylen katsotaan ja haetaan vain supistusta. Ja miten jos kääntäisi sen ympäri pohkeen reinaamista, hakisi maksimaalisen venytyksen, josta noustaan vähän matkaa, enemmän sitä hikkaisi. Toi on ainut asia, tässä, mitä mä en ole ikinä tehnyt, pitäisikö mun vittu kokeilla. En ole mäkään, niin. Joo, mä oon aina tehnyt sen supistuksen, korostanut sen. Mä oon tehnyt, kun sanotaan, että ei alle kutosille kasva, mä oon tehnyt kyllä 5x5, jolla 180 kiloa Smithissä, sillä että mä nousin vaan päkiälle ja mä oon 2-5 sekuntia päkiöillä ja lasken sen verran alas, ettei kantapausu maahan uudestaan päkiöillä ja 5-6 siellä. Mä oon tehnyt tommosia vitosia. Että ne on kyllä ollut ihan mielenkiintoisia, ne on kyllä toiminut taas ihan erilaisen rasituksen. Sitten tässä seuraavassa treenissä saattaa tulla 150 toistoa pohkeita. Joo, kyllä mä koitin kuukauden aktiivisesti tehdä niitä, melkein joka reenissä tein niitä. Kaikilla mahdollisilla tavoilla mä koitin. Ne vittu, ne kiristyi, mutta ei ne kasvanut hevon vittu senttiäkään. No teitkö sä sitä päivittäistä kehonhuoltoa, jos sä sen tehnyt, niin olisiko sitten chanssi? Mulla avataan kalvot joka viikko reisistä ja pohkeista lipaineella. Ei satu enää. Sattuiko ne ekat kerrat? Ei mulla kalvo-ongelmia ikinä ollut muuta kuin reisissä. Reisissä on tosi pahoja ollut välillä. Että siis semmoisia, että alas menee kyykys, tuntuu, että joku kiristää eikä ole lihas. Eli kun ne kalvot on oikeasti jumissa ja lihaksissa, niin se kalvo on aina ulkona, periksi. Ulkona, reilin ulkosivu TFL. Kyllä, nimenomaan. Joo. Ja se on kalvo-ongelma sitten, ja niitä on avattu nyt tosi tiheästi, että ja kun noita kyykkyjä tekee tosi isoja määriä toistoja, niin kyllä se kuonaa kertyy sinne reisiin sitä aika paljon, että jollakin vitosilla kun hinkkaa, niin en mä usko, että siinä tulee mitään ongelmaa, mutta mennään tosi, niin kuin mä sain ne tensorit tulehtuu silloin siinä 3720 kyykkyä 3 kuukauteen, niin oli kyllä siinä aika kertoo, että kyllä ne isot toistomäärät vaan tekee sitten kaikkea jäynää sinne muutenkin. Mulla kasvoi se reidet 3 senttiä 3 kuukaudessa, mutta sitten ei kyykättykään vuoteen. Tiedätkö, en pystynyt käveleikäs saatan. Mä kun oon juossut muutaman hassun juoksulenkin nyt ekaa kertaa 10 vuoteen, niin aluksi tuli hyvä fiilis juossu sen tehdessä, vittu tää on mahtavaa, hengästyy ja se on hetken aikaa sen jälkeenkin hyvä olo. Mut sit menee kun 15-20 minuuttia. Alkaa olla aika vitu huono olo, oksettaa ja oksettaa koko päivän. Ja mä oon aika varma siitä, että sieltä lähtee tietysti kaikkea kuona-ainetta ja kaikkea paskaa liikkeelle, pahaa oloa, keho alkaa niin kuin detoksaa siitä juoksemisesta, kun se on niin uusi rasita yhtäkkiä. Niin se keho alkaa jotenkin detoksaa, mulla tulee semmoisia, ihan kuin tulisi kaikki vitu vanhat myrkyt ja paskat ja paineet ja maitohaput, kaikki vaan pihalle, keho alkaa niin kuin oksentaa. Tulee vähän semmoinen, ihan kuin niin kuin sairas, tietysti, niin kuin. Et siinä on kanssa aika järkeä paljon, kun sanot, että ne kyykyt ja ne salitreenit, ne kerää aika paljon sinne kuonaa, joka sitten jää junnaa sinne paikalle. Että kyllä ne kerää, ja sitä maitohappoa, kun siellä on hapokas lihas, puhutaan hapokas lihas, niin on sitä just maitohappoa laktaattia, mitä se kertyy, ja ei se niinku sieltä tosta vaan peke lähelle, että sä niinku tee. Esimerkiksi semmoinen täristin on joillakin saleilla, mä aikanaan olin jo eliksiassa, että sä menet seisomaan lätylle ja se tärisee. Se lätty. Mm. Ei ole se perseetarista, ei tarkoita sitä, mikä pistää perseetarista, vaan se levy alkaa tärisemään. Kutittaako se jalka? Niin, ei, se kengät, jolla se ei kutita, vaan se tärisee sun jalat.
se olisi ihan saatanan hyvä jalkareinien päälle semmoista, sitä just sitä laktaattia liikuttamaan sitä. Ja mä luulen, että ihan koko ajan, eikö se tärisi kädet kanssa samalla tavalla? Mä luulen, että ihan jokaista treeni ennen otat sieltä pari minuuttia, kroppa tärisee, sitten vähän venytät sitä auki liikkeelle ja näin, niin se voi olla aika hyväkin. Kyllä tässä niin kuin paljon olisi sellaisia asioita, mitä voisi, niin kuin, kun olisi kaikki vehkeet ja vermeet tehdä, niin saisi varmaan niin kuin paljon enemmän irti tästä treenaamisesta ilman niitä kipuja, jos olisi hirveästi apuvälineitä tai tämmöistä. Niin kuin pystyisi näitä vaivoja ehkäisemään paremmin, mutta kun ei ole, niin sitten kikkaillaan hirveästi aina. Mutta aika hyvin, tämä sama juttu, niin kuin sano vaan Mika, jos sulla tulee mieleen, mitä sä oot tehnyt, mutta jos puhutaan vaikka jossain heikosta lihasryhmästä tai niin kuin mulla on esimerkiksi vatsalihaksille, mä oon tehnyt tätä käsille nuorena, joka toimii myöskin, sitten pohkeelle, koska mun oma sali, mutta forkut esimerkiksi Mikellä. Eli sä teet tosi paljon semmoisia omia kotitreenejä, eli sä käyt siellä salilla, sä teet ne omat saljutut siellä salilla, mutta sitten sä himassa hankkaat forkkurullaa tai teet vatsoja tai mä oon tehnyt käsipainolla hauiskääntöjä ja tehnyt volyymilla feeder workoutteja ja kehonhuoltojuttuja ja tehnyt kotona työskentelee, mikä puhuu työkalusta, niin sit teet hierontavasaralla ja teet kalvoraudalla ja teet alipainehoitoa sinne ja hierot sitä omaa pohjetta se näin. Niin kaikilla tämmöisillä asioilla saa myös aika paljon niinku semmoista boostia, että se ei ole vaan se, että no mun on toi treeniohjelma, mutta tein noi pohkeet tuossa laitteessa, vaan sitten teet sitä päkiä, kävelyä sun muuta ja koko ajan huomioit sitä, niin onko Mikalla ollut mitään tämmöisiä näissä kotikonsteja jollekin asialle, että sä oot saanut niinku jonkun heikon lihasryhmän tai palautumisen huomioituita, joka päivä sitä venyttelyä TMS, joka on ollut semmoinen, että sun täytyy tehdä tämä, koska sä tiedät, että tämä toimii ja edesauttaa siinä sun asiassa. No, minullahan on nämä kaikki imukupit, sun muut systeemit kyllä löytyy kotona, mitä tuossa selititkin, mutta minä olen niin helvetin laiska niitä käyttämään, niin en tee kyllä yhtään niin oikeastaan semmoista omaa toimista huoltoa, mutta sitten Suomessa ollessa ehkä keskimäärin kerran viikossa käyn hierojalla, tai sitten jos käyn tuolla louhintatöissä tai joka toisen viikon töissä, niin käyn kaksi kertaa sitten vapaa viikolla, että tulee kyllä siihen panostua. Mutta minulla itse tällä reissun päällä niin jäi jopa sykliin kuukauden verran melkein kesken, se oli pakko lyödä poikki, kun minulla rupesi reisiin tulemaan niin järkyttäviä noita kipuja, oli ihan lepokipuja, ei meillä enää saada nukuttua. Täällä on hyvä reenata ja sitten täällä on myöskin noita halpoja jalkahierontamestoja, maksaa 5,5 € tuntikäyt siellä. Ne saa kyllä sitä vähän kuonaa liikkeelle pohkeista ja reisistä ja koko kropasta, mutta sitten jos on oikeasti niin kovat paineet kropassa ja kovat ruokamäärät, että ne on niin tosi täynnä se kroppa, niin sitten jos oikeasti tulee jotain vaivoja. Morjesta! Laitetaan video ihan lyhyeksi aikaa pausille, koska mä haluan nopeasti kertoa sulle mun uudesta yhteistyökumppanista, nimittäin Karviaisten tilasta. Tämä on perheyritys, suomalainen perheyritys, joka teettää erittäin korkealaatuisia härkäpaputuotteita. Löytyy härkäpapurouhetta, härkäpapu valkosuklaata, härkäpapumuroja. Nämä on todella korkea proteiinipitoisia, eli ne sopii meille bodareille erinomaisesti. Todella moni mun valmennettava ja on myöskin tykästynyt näihin. Mun isoveli on vegaani, ollut toista 10 vuotta tässä vegaanina, ja hän kehui nämä myöskin taivaaseen asti. Tilaamalla Karviaisten tilan tuotteita te tuette myöskin suomalaista maataloutta, sekä te saatte itse erittäin terveellisiä, proteiinipitoisia, herkullisia ravintoaineita, jota me kaikki halutaan, eikö niin? Eli käykää tsekkaamassa karviaistentila.fi, käyttäkää koodia testotimo5. Suosittelen ehdottomasti tuota pakkausta, mistä löytyy vähän kaiken näköistä, niin saatte tosi paljon kirjavuutta teidän ruokavalioon. Mä itse laitan tosi monelle valmennettavalle noita härkäpapumuroja aamulla, sekä mä laitan tosi useasti härkäpapurouhetta iltapalaan, jotta saadaan vähän erilaista proteiinilähdettä sekä korkea kuitupitoisuus viimeiselle aterialle, jolloin se proteiini myöskin imeytyy hitaammin pitkin sitä sun yötä, jolloin sinä palaudut. Eli käykää tsekkaamassa karviaistentila.fi, käyttäkää koodia testotyyma5, eipä mitään, palataan videon pariin, kiitoksia. Täällä ei oikein meinaa olla semmoisia tekijöitä, kuka saisi sitten isolta jätkältä sitä kroppaa auki, niin se on niin kuin ollut tässä miinuspuolella, mutta ehkä kerran puolentoista kuukauden välein tuosta Bangkokista tulee tuohon Pattajan Muscle Factorylle tulee
itse on Japanista kotossa kaveri, niin se osaa niin kuin sen kropan aukko, että pari kertaa on käynyt sillä aukassa, että se kroppaa, mutta joo, tosiaan kuukausi jäi vähän syklikin vajaaksi, oli pakko lyödä niin homma seis, rupesi ne reijät olemaan niin, niin sinkeillä ja olkapäissä siis, rupesi olemaan. Siis treenin löyt pois? Vai? Ei kun sykli piti jättää kesken, että saa paineet niin kuin kropaasta. Aa, siis sä meinät niin kuin sykli. Sykli. Mä mietin, mikä vittu kierro. Mä mietin, että okei. Okay. Joo. Mä luulen, että hierontasykli. Mä mietin, että oliko se hierontasykli. Se oli joku torstai, joka tiistai, on käynyt. Nyt vittu putki meni rikki, mutta me puhuttiin ihan toisesta syklistä. Okay. Mitä se kehon rakentaa, tuommoisia uskaltaa puhua, herranjumala. Sitten muutaman kilon tippu painot ja lähti nesteet alaspäin, niin hävisi niistä aika paljon vaivoista, mutta nyt me ollaan todennäköisesti Suomeen pääsen, niin me ollaan heti käsikirurgille tuo aika, että me ollaan pari vuotta sitten tuo kyynärpää leikattu ja putsattu, niin siellä on taas jotain sirpaleita vähän irti, niin pitää ne putsata nyt pois tuossa kesäkuun aikana. Se olisi vaan tähystys, eikä se ei ole mikään isompi sitten. Joo, se on nopea keissi ja suht easy se palautuminen siitä. Niin. Onko minkäkään muuten veitsen alla missään korjaa mitään? Otettiin pari rasvapattia kyllä multa pois, 11 kädestä tuossa noin, ja sitten sen otti yksityinen pois ja selästä otettiin sitten toinen ja sen kävi kunnallisella. Ja kunnallisella otettu tuli takaisin kuukaudessa ja yksityisen otettu pysyi pois. Okei. Okay. Ja mä kysyin itse siitä rasvapatista, että mikä se funktio elimistössä on? Sanoit, että sitä ei vielä lääketieteessä tiedetä, missä se tulee. Mä kysyin, että no miten se niin kun on ollut 40 vuotta samaan kokoinen mun selässä? Et miksi se kasvoi isommaksi? Niin se selitti se kirurgi, että ne ympärillä olevat solut viestittää sille rasvapatille, että se, kun sinne menee verisuoni yksi, mistä se saa ravintoa. Että se lopettaa kasvusimen, että se on tietty piste, että se jää siihen. Ympärillä olevat solut sanoo, että nyt stoppi. Eli se ei vaan ikuisesti vaan kasva se rasvapatti, vaan se jää. Jos se kasvaa, se on sitten kasvain ja hyvin vaarallinen. Niin ne myös tulee takaisin syystä, jota ei tiedetä. Vähän niin kuin luomekki, niitä ilmestyy, ei oikein tiedetä, miksi ne tulee. Niin ne otettiin pois muut kaksi kappaleja. Elohiiri taisi olla myös sellainen, mitä ei tarkalleen tiedetä. Tiedetään, että se jollain tapaa liittyy mineraaleihin, mutta siellä ei jotenkin niin kuin, siellä ei kuitenkaan niin kuin vissinkään tiedetä, mikä sen sitä aiheuttaa hermostus. Joo, eikä aurinkoaivastusta eikä ei tiedetä tarkalleen, mikä? Mistä se johtuu. Aurinkoaivastus. Mikä vittu mulla se on? Mulla niin katsoo aurinkoa kohti, niin tulee aivastus. Joo, aivastus, joo. Oikeasti? Ja keväällä kaikista pahin mulla. Et meidän tulos, niin sulla alkaa, sä näet, että se alkaa tulee, että se tulee joku 4 aivastusputkea aurinkosta. On kumma juttu. Joillakin on se, joillakin ei. Mä en ole ikinä kuullutkaan tollessa. Mä olen kusetetaanko mua tässä. Mä olen ihan niin kuin, hetkone, että nyt, kuinka vahva tämä on? Mitä vittu? Aurinko aivassa. Käveleekö kumpikaan tai puhuuko kumpikaan unissaan? Mä en kävele, mutta mulla on ollut niitä lucid dreameja aina pienestä pitäen. Ne on nyt vähentynyt itse asiassa viimeisen 5 vuoden aikana aika rajusti, ettei ole ollut hyvin harvoinen, mutta noin 40 ikävuoteen asti mä näin niitä joka yö ja aina ahdistavia. Eli siis valveunia. Ei uni halua sulla valveuni. Tosi vittumaisia. Tosi. Remmiuni sekoittuu, sä oot heräämässä. Remmiuni jää vähän niin kuin päälle ja menee sekaisin mulla oikein maailmaan. Mulla on ollut vähän tommosia välillä kanssa. Mä en niin kuin yksittäisiä sellaisia tosi vahvoja uni, jotka niin kuin, ne tuntuu erilaisista. Mä ainakin tajun, että on unta siinä samaan aikaan. Sitten se muuttuu vitun niin kuin intensiiviseksi. Ja sitten välillä se tapahtuu siellä, että mä herään. Ja mä sanon, että jes, se loppuu. Ja sitten mä menen takaisin nukkumaan, niin se jatkuu ihan sama uni. Ja se alkaa ihan samalta, kun mä laitan silmät kiinni. Että se vaan niin kuin, mä tavallaan näen unta, jos mä laitan vaan silmät kiinni, mutta jos mä herään vaan tässä, mä laitan silmät kiinni, mä oon taas unessa. Et se, ja se uni jatkuu. Että semmoisia mulla on ollut joskus, ne on ollut tosi ahistavia, ne ei ikinä ole mitään kivoja unia ollut, että ne on niin kuin painajaisia ollut enemmänkin. No valveunia on semmoinen, että sä niin kuin heräät ja oot, sulla on kaikki sun rationaaliset niin kuin toiminnot on, sä oot niin kuin sinä. Mutta jos sä kuvittelet, että sä heräät, sä näet jonkun ihmisen eteisessä, niin mikä sun reaktio siihen ensimmäisenä on? Tai sä näet, että lattialla on vettä, että hanat vuotaa, ja sä kävelet, sä tunnet läts, sä tunnet sen veden ja kuulet sen äänen, ja se on kävelet.
Joo, ja sitten piha, että mikä, mistä vitusta. Sitten se alkaisi terve järki voittaa noin 30 sekuntia, niin että eihän täällä voi olla, ei täällä voi palaa mikään, kun ei täällä ole kuuma. Ja, mutta on aina niin kuin tosi ihmeellisiä ollut. Nuoresta asti mulla on ollut niitä, mutta nyt on vähentynyt merkittävästi jostain syystä. Mulla on tää yksi suomalainen kaveri, joka kanssa me oltiin vähän reissussa ja tälleen, niin silloin semmosia, se sanoikin mulle ennen nukkumaanmenoa, että hei, että mulla on sitä, että mä saatan sitten hölöttää jotain omia, niin älä välitä unissa, niin okei. Okay. Sitten se yksi yö, että siinä tuli, se vaan nousi pystyyn seisomaan, ja se tuli, meillä oli kaksi erillistä sänkyä, vähän niin kuin toisella puolella huoneella, se nousi omalta sängyt seisomaan, se käveli mun sängyn vierelle, ja sitten se vaan, kuka sä oot, mitä sä haluut? Ja siellä niin kuin nyrkit pystyssä, tiedät sä. Sitten mä vaan herään, mitä vittua, toi oli hyökkäämässä kimppuun. Mä sanoin, että joo, ota ihan rauhassa. Mä oikein olin jo nyrkipään silleen, että okei, okay, tuut sä sit vai et. Mä sanoin, että chillisti bro, se on minä. Sitten vaan, oh, joo, sorry. Sitten se vaan meni takaisin nukkumaan, ihan niin kuin, ihan kuin ei mitään tapahtunut. Ja aamulla sille ei mitään hajutyyliä, että mitä oli tapahtunut. Se on valveuni. Joo, meinais käydä päällä ihan. Ne on aika inhottavia, kun ne ei ikinä ole positiivisia. Niin miksiköhän se on? Miksi on aina negatiivinen tuommoinen? En tiedä, joskus teki mieli, että menisi psykiatrille, että kertoisi selittäisi, mistä se niinku per yksilö johtuu, että se on, tai miksi nyt painajaiset johtuu, niin jostakin ne johtuu. Jos sulla on painajaisia tai valveuni, mikä on ahdistava, niin en mä tiedä, mutta onneksi on loppunut, ne ei kyllä ikinä kivoja. Joo. Kun sä et, mä ajattelen aina tyttöystävä selittää, että se on mulle, sit se on tapa, älä väitä vastaan, koska jos mä sanon, että täällä palaa, niin täällä palaa. Mun maailmassa palaa, täällä on eteinen tulessa, täällä mene sinne. Et se on niin, että sun aivot ei vaan käskytä sua, että ei tää voi tapahtua. Joo. Mutta sitten hetken aikaa sä uskot, että täällä on niin liekkejä on eteisessä, että miksi tällainen palaisi. Meillä on rottweilereita, nyt on aina, kun joka yö, siis joka ikinen yö, pari kolme kertaa herää siihen, että sä kuulet, että kun ne nukkuu keittiössä, niin jotain rapisee, ne on saanut pöydältä jonkun, on se muovipussi, ja sitten sä alat heti miettiä niin kun numerosumma, että ei vittu, paljon toi rapina tulee mulle maksamaan, että mitä se nyt tuo, niin kun, minkä se on saanut, että se on ollut vähän kalliimpi, välillä vähän halvempi, nyt on jo koko ajan sellaista niin nukkuminen sitä, että, ja nyt rapisee äkkiä sängystä ylös ja katsoo, mitä vittua sun nyt on täällä, mistä sä oot löytänyt mitään, mutta noin isojen koirien ongelmia. Meneekö Mikalla unet dietillä missä vaiheessa, jos menee ollenkaan? Kyllä ne on nyt parilla dietillä jossain vaiheessa ruvennut tökkimään aika paljonkin, mutta silloin ensimmäinen kisadietti vedettiin 21 vuonna, niin silloin kyllä nukuin kuin tukki ja taisi olla varmaan kisaa edeltävä yökin, niin joku 12 tuntia nukuin kuin pikkulapsi, mutta kyllä ne nyt on ruvennut, itse viime kisadietihän mä tein töitä siinä, missä oli pitkät työpäivät ja aina puoli viisi herätykset muutenkin. Niin. Mutta kyllä ne rupesi siinä pari kuukautta ennen kisoja niin tökkimään ja sitten saattoi olla vapaillakin joskus viiden aikaa ja ylhäällä ja lähteä sitä aerobista sytkyttämään. Mutta sitten tietysti kun oli vapaalla, niin söi sitten aerobisen jälkeen yleensä aamupalaa ja sitten sai vielä onneksi nukuttua, mutta kyllä ne unet siinä jonkun verran kärsii sitten kisaa kohti. Mutta ei välttämättä kuulu miten pahoja uniongelmia sitten ehkä jollain toisilla on, niin ehkä nämä omat taas niihin verrattuna, niin ei ole sitten kovin pahojakaan. Mut. Oli mullakin kaksi ekaa kovaa diettiä, mitä mä tein kisajuttuun, niin kyllä mun meni niissä yöunet ja sitten se homma alkoi niin kun muuttuu vitun epämiellyttäväksi perseeksi, mutta sitten nuo vikat, täällä Brasiliassa tehdyt kisadietit, niin mä oon nukkunut tosi hyvin, että ei ole ollut enää sellaisia. Siihen pitäisi periaatteessa laskea siihen päivän makroihin se yöllinen hiilarimälli, minkä saa ottaa, kun unet menee. Kortis oli ihan meitä herättää. Mm. Ja mitä mä nyt tuosta opin, että kun menee unet, niin ota joku puolikas banaani, niin se blokkaa se hiilarikortis, se oli aika nopeeta. Ja sen yksi, niin. Kivenäsvesi, se täyttää turpoa, se antaa sulle feikki täyttymyksen tunteen hetkeksi, sun helpompi myöskin mennä nukkumaan. Sitä kikkaa mä oon käyttänyt tosi paljon myös. Se itellä on taas, erittyy aina. Itellä ehkä se, että ei ne unet sen takia, että on sitten nälkä ollut, kun herää. Se on joku muu juttu sinä, koska sitten
kävi vaikka aamu aerobisenkin tekee, niin ei ole semmoinen mikään huutava nälkä vielä senkään jälkeen, että tuota, niin en ole ikinä niin etenkään aamusi ollut mitenkään kovin hyvää syömään, mutta en tiedä mikä, totta kai se keho menee niin kuin tosi epäluonnolliseen tilaan silloin ennen kisoja, niin ei se ole ihmekään, jos se tuota, niin unet kärsii, vaikka se nyt se nälkä ei ole se syy siinä, mutta tuota, mikään. Se erittyy myös reenissä. Eli stressihormoni tulee, se tulee ja se erittyy, sen takia intrahiilari olisi hyvä, että se blokkaa sen, se on katabolinen hormoni kuitenkin, mutta aamulla kun mitataan kortisolit, ne on korkeimmilla aina ihmisellä. Ja sitten kun ne alkaa, alkaa piikkaamaan sitten sulle 5 aamuyöstä, niin sä heräät sen takia, että nälkään etkä mihinkään muuhun, vaan kortisoli herättää sut, niin äkkiä sokeria siihen. Niin sä pääset takaisin aika nopeita uneen siinä, saat sen muutama tunti. Pitäisi vaan makroihin laskea se dietillä, että jos ne unet alkaa menemään, niin lasketaan sitten hiilarimällistä osa siihen yölliseen heräämiseen, joka blokkaa sen kortisoli heti ja sä saat nukuttua heti samoin uudestaan. Sen takia se aamueropisen vetäseen ja aamupuuro, niin jo rupeaa nukuttaa. Se on se sokeri, mikä ja se blokkaa. Ja miksi ei? Siihen saatat sen puolikkaan banaani, niin miksi et sä vois ottaa, vaikka jos sulla on vaikka valmiiksi tehtynä, jos sä käyt jääkaapilla tai mitä ikinä yöpöydällä, niin 10-15 grammaa isolaattia, saattaa proteiinisynteesiä käyntiin, milloin sä palaudut, silloin kun sä nukut, no milloin se keho tarvitsee sitä proteiinia, no silloin kun sä palaudut, niin siinä on kanssa yksi hyvä chanssi ottaa sitten semmoinen, tai jo vittu vaikka muutama kalkkuna leikettiä, tai mitä ikinä haluaa sinne nappaa, niin että se voi olla ihan niin kuin strategisesti fiksua, niin kuin nappaa semmoinen pieni pommi siihen väliin, niin kuin mikä sanoo, vaikka sitten tulee omia efektejä, ja ne hiilat voisi olla lähempänä treeniä tälle, mutta kun me puhutaan nyt katabolisesta hormonista ja sen optimoinnista ja proteiinisynteesistä, niin hormonitaso toi voi tuoda niin paljon hyötyä, että se vaan kannattaa niin tosi paljon tehdä. Kyllä se nettohyöty on siitä, että ne unet olisi hyvät. Jep. Kyllä voittaa aivan varmasti sen nettomiinuksen, mikä tulee siitä, että sä ylität sun kalorit 20 grammalla hiilaria. Se ei tarvitse sen kortisolin blokkaamiseen kuin se 20-30 grammaa hiilaria. Se riittäisi siihen yölliseen, jos se uni alkaa kärsimään, niin ja siihen ei ole mitään syytä. Et vaikka sä oot, niin sä heräät ihan helvetin pirteenä ja sulle ei ole nälkä eikä mikään muuta. Nyt voi lähteä vetämään saman tien reeniä. No niin, kun se kortisoli herätti sut, että sä oot niin kuin valmis lähtemään aloittaa päivän, mutta kun sun ei kuulu siinä vaiheessa herätä vielä, niin se kannattaisi blokkaa sit nopsaan sen sokerilla ja mennä takaisin, saa 4-5 tuntia nukuttua sen jälkeen ja sitten vasta aloittaa päivänsä. Niin kyllä se nettohyöty siitä on merkittävä sit 4 tunnista unta lisää. No mitä sitten, kun joku alkaa mussuttaa tuolla kommenttikentässä? No mut sit siinä menee kaikki ne paastoamisen hyvät hyödyt. Niin, no jos paastoamiseen perustaa sen homman, niin sekin on sitten taas oma asia. Kyllä mä silti mieluummin nukkusin pidempään kuin eläisin sen paaston ja sitten sitä 5 eteenpäin alkaisi päivä ja silti menet nukkumaan vittu 12 seuraavana iltana, niin unet kun alkaa olemaan semmoista 4 tuntia, niin kyllä se jossakin vaiheessa alkaa pikkasen häiritteen, mutta ei siihen kuole kuitenkin, jos se kestää, niin sitten kestää. Mutta kyllä se kuitenkin palautumisella alkaa vaikuttaa, että jossakin vaiheessa, jos mentäisiin vaikka vuosi 4 tunnilla, niin kyllä sitten alkaisi varmaan noin niin kuin pitkällä aikavälillä olemaan vähemmän lihasmassaa kertyykin sitten. Veikkasin, että se dietiläinen ei haittaa, jos se, ei se rasvan palaaminen siitä mihinkään häirinnyt, jos sä heräät aikaisemmin. Niin. Mutta noin niin kuin pidemmällä aikavälillä lihaksen kasvattaminen kärsii, kyllä se ei saa nukuttua. Mutta offillahan kaikki nukkuu hyvin, kun sitä, kortisoli ei ala erittymään, kun se ei mitään stressitilaa päällä, mikä dietistä tulee automaattisesti aikamoinen stressi kropalle, ja sehän ei tunnista, onko se henkistä vai fyysistä kehoa, että se kortisoli lähtee pamahtaa käyntiin sieltä, jos sua vituttaa. Onko Mikalla mitään diettitrikkejä, sellaisia sun toimintatapoja, tai mikä auttaa sua nimenomaan siihen, että sä pysyt siinä suunnitelmassa, koska sä oot tosi määrätietoinen, sä noudatat tosi tarkkaan sitä sun suunnitelmaa, mikä valmentajat tulee, niin onko sulla jotain trikkiä, miten sä niinku huijaat itteestä tai pidät sen niinku, huomaat, että toi on mun heikko, jos toi tapahtuu, tai jos mä annan ton tapahtua, niin sit tulee tää ja tää ja tää. Jotain tämmöisiä keinoja, mitä sä itse käytät tai suosittelisit joidenkin käyttämään? No en tiedä, pystyykö suositella, mutta en ainakaan, sanotaanko viime vuonna, minä en ottanut sitä hommaa, en ottanut jotenkin niin vakavasti. Ja,
Kertaakaan en Tonille sanonut, kun söin ohi jotakin, mutta ainakin 20 kertaa kyllä söin jotakin, jos oli töissä ja pitkät työpäivät ja jätkät oli vaikka pullavaa ostanut sinne, niin ihan varmasti kahvin kanssa otin pullavaa ja tuota, niin saattoi olla pitkän työpäivän jälkeen mä treenaamaan ja kauppaan, niin jonkun lohilo jäätelö osti ja näin päin pois. Niin. Sitten mistä ajattelin niin päin, että niin pitkään kuin mien itse ota stressiä siitä aiheesta, niin se on ihan sama, jos mulla on 12 tunnin raskas työpäivä, että syönkö mie siellä tuota, niin sen kanan ja riisin jälkeen yhden pullava palaa vaan en, niin tuota, mie jotenkin käänsin silleen päin. Mie en ottanut niin kuin, jotenkin niin stressiä niin vakavasti, niin se ehkä toimi tuota, itellä silloin viime kisadietillä hyvin, mutta totta kai siinä pitää olla sitten järki, että tuota, niin, missä se menee se raja, että missä vaiheessa se on järkeen lipsu, että toisilla jos se alkaa lipsumaan, niin sitten se lähtee niin kuin ihan lapasesta, se tuota, niin antaa itselle niitä tuota, oljenkorsia liikaa, mutta tuota, itsellä meni se viime kisadietti, ehkä se oli niin kuin, tietyllä tapaa otti tosi rennosti se homma ja lopputulos oli ihan ok. Toi Suon sivun Markkuhan, ketkä nyt sattuu tietämään, niin sehän otti ihan vitun rennosti sen kisadietin, kun se voitti sen overallin. Ihan samassa se just niin kuin kävi vähän kylpillä lomalla viikonloppuisin, otti vähän skumppaa sinne vähän kakkua ja teet sen vähän leikillään veti sen. Se oli vielä pari viikkoinen kisoissa oli mulle, että en mä tiedä menkö mä oikein, että kun en mä oikein pääse kuntoon. Tiedätkö? Sitten se oli siellä lavallakin, niin se niinku hölkkästyi yli sinne line-upiin ja vähän niinku hymyili ja kaikki muut oli vitun vakavissa. Hupparit päällä, rockiteemat soiti ja Eye of the Tiger veti tuolla aamuarbisiin ja se vähän niinku leikki vaan siitun kanssa. Sitten se voittikin. Se jotenkin pääsi vaan niinku rennosti sinne maaliin. Se ei stressihormonit ollut koko ajan katossa stressannut jostain asioista ja tuhonnut sitä prosessia siinä. Et piti mielen niin vitun positiivisena rentona, että tuossa voi olla ihan vitusti järkeä tässä hormonien puolesta. Et mulla on esimerkiksi tässä yksi tai monta valmennettavaa ja just tuossa oli 17-vuotias nuori poika, joka ottaa tosi vakavasti tämän bodamisen ja tähtää kisoihin ensi vuonna ja näin. Ja sitten mä tiputin siltä kaloreita tässä dietillä. Tämä oli sen eka dietti, niin kuin sanoin, välidietti mun kanssa. Ja sitten se vaan sanoi, että mulla ei ollut koko tämän bodausuran aikana kalorit näin alhaalla. Että onko se nyt ihan flätti, mitä mun tapahtuu nyt, että kun mulla on kalorit 2600 tai jotain. Sitten mä sanoin sille vaan, että Dorian Yatesin alhaisimmat kisakalorit oli nyt 3000. Eli kun sä stressat, että siellä on ekaa kertaa oli 3000 kalorit. Mä sanoin, että hei, Dorian Yatesilla oli 3000 sen olympiatasolla, että ehkä tuohon nyt voit lopettaa sen stressaamisen. niin kuin, kuinka paljon sitä voi kerää itsensäkin semmoista turhaa nestehöttöä ja kataboliaa vaan sille, että aistuneena. Esimerkiksi Dorian Yates kertoi mulle hyvän vinkin tähänkin liittyen. Se sanoi, että jos sulla on vitu hyvä treeni, sulla on sun elämässä jalkareeni, ja sä oot suoriutunut ylitse sun odotusta ja voitat kaikki progressit ja näin. Sitä treenin tehty, sä kävelet autolle ja sä huomaat sen parkkisakon. Sä sanot, että sä voit pilaa kaikki ne sun gainsit siitä sun mahtavasta jalkareenistä siihen, että sä oot, voi vittu, missä se vittu parkkipirkko, mä vetän sitä turpaa. Ja sä vedet semmosen hermoraivarin siihen, niin silloin sä voit kumota sen gainsin siitä sun treenistä. Että jos sä saat parkkisakon, niin kannattaa olla sillä, että okei, okay, hyvä, yes. Ja ei niinku anna sen niinku jäädä, niin. Joo, itsellä aina, jos tulee parkkisakko, niin mie istun autoon, mie verkkopankkiin, maksan sen pois ja osoitan peili, että tässä taisi olla syyllinen ja that's that, että silleen siitä pääsee helpolla. Mutta sitten just miettinyt, että se on ehkä ihan jeesus, jotkut preppaa vaikka sen 5 kuukautta kisoihin ja on niinku, kaikki menee ihan prikulle, niin kuin se valmentaja käskee. Se on ihan fine minun mielestä, mutta sitten hyvin harvalle sopii semmoinen, jos yrittää niin kuin vuoden ympäri vetää niin kuin joka ikisen aterian ja kaikki menee niin kuin liian vakavaksi ja tarkaksi, niin se täysin ehdoton, se ei kyllä tuota, niin, omasta mielestäni toimii kyllä tosi harvalla. Että jos se et itsellesi niin kuin yhtään anna semmoisia mielitekoja koskaan, niin se harvalla toimii. Sitä ehkä muutaman vuoden jaksaa ja sitten
loppuu koko tekeminen tai muuta vastaavaa, mutta tuota, ennen kuin kyllä sinä pitää sanoa. Mä haluan kuulla Miken mielipiteä, koska Mike, miten Mike toimii ton kanssa, mutta miten sä toimit ton mielitekojen kanssa, tai miten sä ohjeistaisit ihmisiä tai valmennettaviasi, että onko se niin off-seasonilla yksi päivä vapaasti tai yksi ateria, vai aina kun tilaisuus koittaa, koska sit useasti tulee, no mut pitäisikö mulla olisi ensi viikonloppuna tällainen tapahtuma, ja kaverin tää ja tää ja tää, kissaristiäinen, niin sit kun niitä tilanteita tapahtuu, ja sit sulla on tietynlainen oikeus ja vapaus tietyn verran siimaa, niin miten sä ohjeistat, tai oot huomannut itse toimivan parhaiten ton niin ohisyömisen kanssa, koska se on niin ohisyömistä, niin mikä, miten sä teet sen kultaisen keskitien siihen, miten sä piirrät veteen sen rajan? Ai niin, omalla kohdalla, minun kohdalla? No, omalla kohdalla, mutta mahdollisesti myös muille. Niin, jos sä ohjeistaisit tässä kuuntelijoita, niin no vaikka puhutaan nyt off-seasonista, niin kuin rakennuskaudesta. No en ehkä ainakaan omalla kohdalla, enkä välttämättä kenenkään kohdalla, jos suosittelet niin kuin koko päivä, jos ajatellaan, ja sitten vielä vähän aikaa sitä ennakkoa jo suunnitella, että koko päivä niin kuin syö ihan järkyttävän määrä sitä kaikkea. Kaikkea sontaa, niin en ehkä semmoiseen kannusta ketään, mutta itsellä ei ehkä niin paljon tee, ainakaan itsellä enää nykyisin mieli niin paljon syökkää, mitä paskaa tai herkkoa. Et ehkä teen monesti teen sille, että voi olla joku yksi vaikka joku ateria viikonloppuna, ja sitten jos tekee mieli jotain makeeta, niin sitten illalla syö vähän makeeta tai näin päin pois. Ja sille ehkä monille valmennettavillekin ohjeista, että ei mielellään kyllä mitään niin kuin kokonaisia päiviä syö mitään niin kuin ihan mitä sattuu, että sitten ottaa vaikka mieluummin sen viimeisen lämpimän ruoan, syö jotain mitä nyt ikinä haluukaan syödä, ja sitten jos tekee mieli vaikka jotain makeita, niin syö sen perään, ja that's it, että ja sitten maksimissaan se kerran viikkoon, mutta jos niitä ruvetaan ripottelemaan just, että aina tilaisuuden tullen, että voi syödä sitä tätä tuota, niin niitä tilaisuuksia sitten rupeaa kyllä siellä omassa päässä jo keksimään, että niitä sitten rupeaa olemaankin joka päivä. Että tuota, ehkä niin kuin päivä viikossa yksi, kaksi ateriaa jotakin, mitä nyt sattuupi mieli tekemään, niin ehkä tämmöinen niin kuin omalla kohdalla, miten toteutan sitä ja miten ehkä omille näille valmennettaville sitä ohjeistan. Mites Mike? Mä sanon nopeasti. Mä ohjeistan, tai mä itse olen jaksottanut tosi paljon sen mun oman kulutuksen mukaan. Jos mulla on iso lihasryhmää ja jos mä vielä tekee mieli, vois mennä vaikkakin buffaan se syömään, niin mä yritän strategioida joku kardio siihen tai joku toisen treenin sen buffeepäivän jälkeen, että mulla on buffeepäivänä ja buffeepäivän jälkeen joku iso lihasryhmä, niin mä ohjaan sitä kaloriit sille. Mä mietin sitä rasvaprosenttia tällä hetkellä enemmän tosi paljon sen suhteen, niin kun, että pidän sitä hallussa, koska mulla ei mitään kehokisoja tulossa. Mutta miten sulla on, sä tykkäät talkata paljon ja sä talkkailet paljon myös sokerilla ja tälleen, niin kerro sun noista metodeista vähän itsellesi. No, kyllä mä... Sanotaan nyt, miten sä teet, miten ei muut tee. Joo. Kyllä mä ihan vannon täysin 100-prosenttisen syklittämisen nimiin. Eli rajusti miinuksella joko syömisen tai kulutuksen kautta useampaa päivää, semmoista 6-7 päivää rajusti miinuksella, ja sitten tankkaus. Jos se nyt halutaan teknisesti tehdä oikein, niin eihän se glykogeenin määrä hirveän korkea, 200 maksassa about. Ja isommalla kehorakentalla, että varmaan tuosko lihaksissa tonni maks, niin eipä se nyt tarvitse kuin sen 1000 grammaa hiilaria sitten, että se kroppa on täynnä. Ja tota, kun se sitten yksittämällä mennään, niin kun syvään se yksi päiväkin vaikka, niin se olisi sitten mieluusti vähän rasvasempia tavaroita siellä, että sitä hiilaria otettaisiin oikeasti. Eikä sitä ruveta se pizzaa ja hamppari tunkee sen pitkin päivää. Sitten se nettorasvapoltto alkaa niin helvetin myöhään, sulle kun rasva aina varastoidaan kuitenkin. Niin. Sitten jos me nyt vaikka lauantaina syödään ja ollaan maanantaista perjantaihin vedetty tosi matalalla, niin jos me lauantaina mätetään sinne helvetisti rasvaa, mikä varastoidaan suoraan, niin me joudutaan aika polttaa se rasva pois, mikä varastoitiin ennen kuin päästään polttamaan sen nettorasvan poltolle takaisin, niin onko sitten keskiviikkona ollaan vasta siellä, niin sitten se ikuinen pyörä tulee siitä, että sitten se on aina myöhemmin. Mutta jos on sokerilla, nopeammalla sokrulla tehty se tankkaus, niin saat aika lailla maanantai tiistai jo rasvan poltolla takaisin, että se glykogeenit tankattiin vaan. Eli kyllä mä tämmöiseen syklittämiseen itse
olen itse huomannut, että se on järkevintä edetä mulla ainakin, että mä pystyn vetämään tosi alhaisella helvetin posakulutuksella. Mulla ei sillä ei ollut mitään ongelmaa sen väsymyksen tai nälän kanssa. Taikka reenitehotkin mä hoidan sillä, että mä otan intrajuoman aina sokerin siellä. Sillä mä menen sitten, vaikka olisi kuin saatana alhaalla muuten, niin mä menen sillä nopealla sokerilla sen reenin läpi. Ja mikä dietillä, mä en ole ikinä ymmärtänyt sitä hiilaritonta reeniä, että mikä on dietillä reenin funktio? Moni ei saisi vastata siihen. Ei se tarkoita kuluttaa rasvaa, vaan säilyttää se lihasmassa, mitä on. Ja ehkä, jos on lääkitys, kun se rakentaa lisää, niin kuinka järkevää on vetää tosi vähillä kaloreilla sinne reeniin ja väkisin runnon se läpi, kun sä voit 30-40 grammaa nopeata sokeria piikata sen verensokeria, blokkaa se kortisolia, vetää vitun kovan reeni. Ja saat fokuksen sun muun suljetuksessa. Kyllä. Sun muun, sä treenaa kovempaa. Joka, niin, joka silloin juurikin tekee, jarruttaa lihasmaista valkuaisin polttoon. Ja mahdollistaa lihaskasvunkin, jos sulla on lääkityskunnossa. Niin mun mielestä dietillä ei ikinä pitäisi poistaa sitä intrajuomaa miltään treeniltä. Että pitäisi saada sillä mennä läpi ja loput ollaan sit tosi matalalla. Sitten 1-2 päivää, riippuen sun omista kokemuksista, mitä sä tarvitset siihen, että sä saat takaisin sun glykogeenit täyteen, niin, ja sitten taas miinuksen rajusti. Okei, mulla on kans, meillä on tosi samankaltainen tyyli Miken kanssa. Mulla on, jos mä puhun vaikka valmennettavista, niin ja joskus myös omasta tilanteesta kehokkis olisi ollut, mutta mulla on myös PVO-hiilari, eli se on ollut saattanut olla pieni banaani ja ripaus hunajaa esimerkiksi. Sitten se on PVOssa myöskin elektrolyyttiä, suolaa, glyseriini, EAA, nestettä, kreatiini, glutamiini, vaan että mä kuljetan sitä nestettä sinne lihaksen lisäksi. Mutta ekana, jos mä en enää, jos mun pitää alkaa ottaa sitä tavaran intrahiilari pois, niin mä otan sen PVOn pois. Ja mä silti viimeisen asti melkein pidän jopa VHH-dieteissäkin sen intrahiilarin vaan siellä. Että sitten ne hiilarit tulee siitä dextrosta sun muusta. Mutta tosi samankaltainen. Mulla ja Mikel on myös, tai ehkä se ero on ollut siinä, mikä mä huomasin tosi tehokkaan tapaan, mikä toimii mun päälle, mun keholle, mun lihasmassalle, oli se, että korkeat hiilarit, proteiinilähde puhdasta, joka tarkoitti rasvatonta lihaa, tilapiaa, kanaa tai valkuaisia. Ne oli se niin kuin ykkösestä vitoseen olevat, eli yksi ateria ykkösestä ja aamupalasta ateria vitosan asti. Mun proteiinilähteet, hiilarin lähde oli riisi, eli rasvatonta hiilaria. Ja mä en ottanut rasvaa ensin juuri ollenkaan, ekaan viiteen ateriaan. Vasta iltapalalla mä otin rasvan, just sen takia, mitä Mikkikin sanoi, se mä otin. Mutta mulla oli paljon korkeammat hiilarit, eli mulla on insuliini enemmän sun muuta, glykogeenit nousee, mutta mulla ei sitä rasvaa. Mulla oli kuitua hidastamasta ravinnon imeytymistä, mutta ei rasvaa. Eli ravinto imeytyi, entsyymeet otin myöskin hedelmistä sun muista, että se ruoka imeytyy, että pelkkää kanaa riisiä sä et halua koskaan syödä, sä haluat ottaa sinne vähän jotain auttamaan imeytymiseen. Mutta mä en ottanut rasvaa ollenkaan. Ja se toimi mulla tosi hyvin. Mä otin rasvat iltapalassa lohesta. Ja se oli melkein mun ainut rasva. Tätä ei toki voi ympäri vuoden en välttämättä suosittele niin paljon, koska se voi vaikuttaa jollain tapaa sun rasvavarastoihin ja kolesteroihin jne. Mutta dietillä esimerkiksi se toimii tosi hyvin ja mun rasva palo ihan helvetin hienosti. Se oli siis paras strategia. Mä otin sen Chris Assetolta sen strategia ja mä laskin vielä ne hiilarit sille, että en aamupalossa eniten ja sitten PVO, post-workout ateriassa, treenin jälkeisessä palkkarisateriassa oli myös enemmän hiilaria. About 30% mitä siinä kakkosessa, kolmosessa ja vitosessa oli. Ja sitten sen lohen kanssa niin mä otin herkutteluun merkeissä bataattia. Sain iso volyymin, vatsa täytty, join Pepsi Maxia siinä vaiheessa, että vikalateria limut, diettilimukin vähän turvotti, ja mä nukuin semmoisen ison pallon kanssa, menin nukkumaan, nukun tosi tyytyväisesti aamuun asti. Et mulla on tosi strateginen toi makrojakauma, ja se oikeasti korreloitu mulla, niin kun, että se dietti meni helposti, vaivattomasti. Ja sitten kun mä söin niin paljon sitä riisiä, niin mä olin koko ajan vittu pyöreä niin kun, ja treenit kulki. Mutta sitten mulla oli vitumonen nälkä, koska sulla ei sitä rasvaa siellä. Et sen nälän piti kestää, mutta sen nälän mä vaan pystyin jotenkin blokkaamaan vaan niin kun, mielellä tälleen. Niin se ei vaivunut mulla. Mutta jos on joku semmoinen henkilö taas, jolla on nälkä ottaa vallan mielestä, niin sittenhän toi on katastrofidietti, koska sit sä alat syömään sitä hiilari kaksinkäsin ja sit se ei tule toimimaan. Toi oli mulla sellainen maaginen metodi, mikä toimi rasvan polton ja
Se vaan toimii. Ei mitään, koskaan mennyt niin hyvin, kuin mä teen tuolla kaavalla nimenomaan sen makrojakauman. No rasvaton, mäkin olisiko mennyt pahimmillaan 30 grammaa rasvaa päivässä, koittanut ottaa hyvistä lähteistä. Ja mä en tosissaan usko siihen karppaamistouhuun, että rasvat korkeilee ja proteiinit korkeilee. Mun mielestä ketosit ja kehonrakennus tai ketosi ja urheilu ylipäätänsä ei vittu. Koska mitä se salireeni määrittää vitun se tekeminen kaiken. Ihan, siis toteutus määrittää ihan, sulla voi olla miten tahansa hyvä ohjelma, niin jos et sä toteuta sitä kunnolla, niin se on ihan sama vittu, mikä ohjelma sulla on sen jälkeen. Et huono ohjelma hyvin tehtynä toimii paremmin kuin hyvä ohjelma paskasti tehtynä, niin mä vaan latoisin kaikki mahdolliset energiat, ulkoiset energiat siihen reeniin ja vaalisin sen reenin tehokkuutta viimeiseen viikkoon asti, kun reenataan ennen kilpailua. Ja mä en näytä kilpailua hevon vitun mitään, mutta penkki punneruksessa, mutta mä tein omia empiirisiä testejä, mitä mulle sopii. Ja huomasin tän, että rasvat tosi alas ja syklittää. Ja kun tankataan, niin se mennään sen oman tuntemuksen mukaan. Et nytkin mä menen sillä, että mulla on joka perjantai paino alempana, vaikka mä syön viikonloppuna ihan vittu, mitä mua huvittaa. Mulla on joka perjantai se laskee alaspäin koko ajan. Mä oon yrittänyt hidastaa sitä nytten. Pistämällä, mä vaihdon riisikki makaroniin ja se nyt vaan kiihdytti kärryämistä tässä, että nyt on vasta vitu toukokuun ja saatana paino 93 säkevi jo, niin pitää nyt vähän rauhoittaa tätä, niin eikä se auta viikonloppuna syö enemmän tankata, kun mä ainakin hikoilen läpi suurin osa siitä. Joo. Niin, se lämpönä menee sitten energiaa helvetisti, niin. Mutta kyllä mä siihen reeniin mä latoisin kaikki, mitä löytyy, että se olisi mahdollisimman tehokasta aina, läpi dietin, läpi offin, aina se reeni olisi. Et hyvä reeni, sen tietää, miltä se tuntuu. Se lisää kaikkea hyvää kehossa, kun sulla tulee, sä lähdet salilta ja vittu, että oli hyvä reeni. Se vaan on positiivista ja anabolista ihmiselle. Siitä hyvä fiilis, hyvä mieli, se mieli jää positiiviseksi, sekin johtaa siihen. Onko Mikalla mitään tuommoisia diettitrikkejä, miten sä saat itse saada niin tehostettua siihen treeniin? Koska se väsymys tulee kaikille, mutta onko sulla jotain semmoisia, mikä on sitten ravintoon liittyen tai muuten treenaamiseen liittyen jotain, miten sä strategisesti teet, että sulla pysyy niin mieli positiivisena, että sä saat hyvän treenin tehtyä? Kyllä siinä melkein dietin loppuun asti laturi juomassa ainakin se hiilari pidetään mukana ja olikohan ihan tarkkaan muista puolella, että reeni juomassakin oli vähän sitä hiilaria. Ja mitä tosiaan äsken tuossa höpötin, niin käsitin, että vähän niin kuin miten offilla itse ettei, että suosittelen joo, sitä. Joo, mä kysynkin offista, mutta nyt mikä onko kova dietistä? Joo, mutta teillä meni dietiksi tuo keskustelu, niin toki dietillä niin on taas ihan kanssa vähän samanlaista, mitä työ tuossa höpöyttä tosiaan. Mennään niillä hyvinkin matalilla, kun tankataan, niin ne tankkauspäivät oikeasti niin kuin syö vähintään se kilo sitä hiilaria ja näin päin pois. Onko sulla ollut aina tankkaus yhtenä päivänä, koska kilo hiilari on jo iso mälli, eli sitten syödessä, että se on oikeasti syömäpäivä, vai onko koskaan ollut sieltä kahta päivää, niin kuin syöt rauhallisemmin? Ei ole niin kuin kesken dietin, niin on ollut aina yksittäisiä päiviä, ja voi olla alkuun syklitellään sitä sille, että on jalka ja vaikka selkäreenipäivänä korkeammat hiilarit ja sitten muina päivinä matalemmat tai miten mennäänkään kolme matalaa, yksi korkeampi tai miten nyt mennäänkään. Ja sitten kun se rupeaa oikeasti tyhjentyä, niin sitten loppuun kohti otetaan ehkä montakohan isompaa tankkausta siinä, varmaan pari kolme ehkä tuli semmoisia isompia hiilaritankkauksia sitten ennen kisoja. Nyt tehtiin tänä vuonna huomattavasti eri tavalla se viimeinen kisaviikko, sitten tankattiinko me 4 päivää ja meni varmaan kyllä sitä lähelle kiloa per päivä meni sitä hiilari, että sitä aikaisemmin tankattiinko me 2 edellisenä vuonna tyyliin 2 päivää ja se jäi kyllä molempina vuosina ihan tyhjäksi se kondis, mutta tänä vuonna niin kuin viime vuonna opittiin kyllä sitä viimeistelystä tosi paljon lisää, että saatiin kyllä huomattavasti paljon parempi lopputulos Tonin kanssa siitä
aikaiseksi. Ja kun se hukkasko se lämpönä sulla sitä sokeria, sitä, jos 4 kiloa meni sitten siinä hiilaria? Että oliko se niin, että se hyötykäyttö oli niin surkeata? Että yleensä tyhjä kroppa ei hirveän hyvin ota vastaan enää sitä hiilaria, että se jotenkin puskee sen lämpönä. Että kun 4 kiloa heittää sokeria, niin kyllä siinä täyttyy ukko kuin ukko jo. Niin hukkuko sitä niin kahdella päivätankauksessa sitä hiilarin lämpönästä niin pirusti, että se ei niin kuin vaan mennyt kiertoon, vaan hirveätä hikoilua. Mä luulen, että tuossa olisi, koska mulla on tuota samaa ongelmaa, niin, mitä mikä sanoi. Et sen takia, koska 4 kiloa kun pistää äijä kuin äijä, se on 30 kiloa karju, niin se vittu se on liikaa. Et se spillaa niin jo yli, mutta jos nesteen saa niin kontrolloiduttua, niin sitähän se voi olla helvetin hyvä juttu. Vaan. Niin, että onko se ollut niin, että sä oot tarvinnut sen takia niitä niin helvetisti, että se ei vaan ei ota vastaan niin paljon, että se ei tankkoudu edes. Että se, Peetteri teki silloin, kun se oli 10 000 kaloria tankkauspäivänä, se paino tippui. Ja se joutui ottaa toisen kympin perään dietillä, että se alkoi paino nousee ja tankkautumaan. Se ei näyttänyt vastaan se keho. Se niin kuin vaan hikuoli niin vitusti siitä sokerista. Niin sen takia, että monet nuoret miettivät, että pitäisi nyt tankata 4 päivää. Ei. Ja kyllä se on laji. Niin. Eli me puhutaan raskaansarjan keurakennuksesta. Esimerkiksi mulla on Men's Physique Suomen mestari, että sun muuta, niin niillä mä tankkasin ehkä päivän. Siis ei, mä sanoin, että te menette flättinä lavalle, koska teen tämä, että te ette edes jännitä, te ette flexata, te ette purista, vaan te olette stanssissa siinä, niin teidän tarkoitus ei ollutkaan vitu verisuonelle ja säikeellä, tiedätkö? Vaan teidän täytyy näyttää liinille, ja jopa se flättilukki voi olla liinimmän ja kivemman näköinen kuin semmoinen liian tankautu. Toki me otettiin hiilareita, mutta todella maltillisesti, ei myöskään haluttu, että vatsa lähtee turpoamaan, vaan ihan vaan silleen, että sä saat vähän energiaa, sulla on hyvä fiilis, ja sen neste vähän imeytyy sen lihakseen, mutta ei mitään semmoista paineesta kuntoa, mutta mikä on raskaan sarjan kehorakentaja, niin tässä on, niin kuin, on kyseessä sitten lihaksessa. Just aukasin puhelimesta tämän viimeistelyviikon ohjelman, niin vähän yliammuin nuo äskeiset, eli tiistaina on mennyt noin 700 grammaa hiilarin lähettäjä siihen hedelmiä vähän, ja keskiviikkona on mennyt reilu 1000 grammaa hiilarin lähettä ja hedelmät ja torstaina samaa reilu 1000 grammaa. Sitten perjantaina on ruvettu vähän sitä keventämään. Silloin ei ole enää hirveästi tankattu. Oli siinä normaalit tiettipäivän ateriat. Niissä ei enää ollut varmaan 200-300 grammaa sitä hiilarin lähettä silloin perjantaina. Sitä on vähän katsottu se kondiksen mukaan silloin. Elikkä se, mitä aluksi sanoisin. Elikkä joo, jotain semmoista oli sitä silloin niin. viime isän dietin tankkailu. Mä vedin 3 tonnia yhtiin kisoihin, mutta se oli semmoinen kisa, että mä en ole kunnossa, mä olin dietannut 5 viikkoa vaan. Mutta se oli ihan magea fiilis, kun oli vitu paineena sieltä. Jännitti auista, niin se meni pumppipeksistä jännittämisestä. Hirveän hyvä fiilis. Nyt vittu tunnen sen, kun sellainen salipumppi oikein päällä meni. Koska useasti kisaamisessa on saat tosi tyhjänä siellä kuitenkin, että se on vaikea saada. Se oli Mikalla tosi paineinen se kroppa, se oli kuivaa paineinen siellä, missä se oli. Se näki, että siinä on mennyt ne oikeat tankkausmäärät ja se ei lyönyt yhtään ylittä. Mitä luulisi kilotolkulla, kun otetaan, että se ei väki. No siis se ei ole mitenkään tavallista, että siellä on ylitankattuja. Se on elämä poikkeus kuin sääntö, että siellä on niin kuin kireä kaveri, joka on vedetön, että siellä monet ylitankkaa ihan helvetisti ylittää sitten sitä kuntoosa, mutta sulla meni tosi hyvin, että se oli paineinen ja se oli kuiva se luukki. Et se joo, niin SM:ssä meni kyllä. Joo, se osuu kyllä SM:ssä kohdille. Ja voisin väittää, että kävi sillä Ranskassa, niin se ehkä jopa osuu vielä paremmin. Mie sain vielä enemmän sitä täytettyä ja pysyy se sama kireys ja kuivuus, mutta se ei siellä karkeloissa sitten riittänyt. Eniten ehkä ongelma on ollut sitten SM:ssäkin Ranskassa nuo reidet, vaikka olisi miten kireä kondisi, ne on ollut nuo kalvot niistä niin helvetin jumissa, että se tällä reissulla vellun niitä runnon alkuresteja, kun vellun kaveri, niin nyt niin kuin, saa suoraan reisiliastakin jännitetty, että aikaisemmin se on ollut sille, että miettii, vittu, kun ei tätä saa niin kuin jännitettyä näin lohkeen mitenkään, mutta väittäisin, että ensi kisassa nuo reidetkin, niin saa huomattavasti paljon paremmin lohkeamaan sen takia, että niitä on niitä kalvoja saatu rassattua nyt sieltä auki. Oliko sulla mitään kikkaa siihen hiilarimäärien imeyttämiseen, mitään entsyymien ylenpalttiskäyttöä? Joo, tai ainakin oli ne hedelmät siellä, mä kuulin. Niin, ananakset tämmöiset, että niin kuin sen hiilari saisi myös tehokkaasti, eli tosi pieniä aterioita ja hyvin pureskeltuna pitkin päivää. Ja
Et kun kuitenkin puhutaan aika kilotolkulla, niin se on... Ja ruokamäärä on iso, että sinun täytyy miettiä, niin, että sinun pitää mennä, niin, että sinun pitää pyöriä. Niin, että oliko sinulla mitään kikkaa, millä sait niin parannettua vielä sitä? Näitähän aikana oli vanadyysulfaatit ja muut, mitkä oli niin tähän insuliinitouhuihin. 90-luvulla tuli näitä lisäravinteita, mitä ilmeisesti vieläkin toimisi, jos saisi jostakin, niin pystyisi sitä sokeria ajamaan paremmin vielä lihakseen, että siitä ei menisi sitten siihen hukkakäyttöön suoleen vaan paskottavaksi. Olisiko ollut 7 ateriaa, oli niillä tankkauspäivillä, että semmoinen keskimäärin 150 grammaa sitä hiilarilähetteestä, ei tainnut sitä proteiinia, oliko se parikymmentä grammaa per ateria, jos en väärin muista. Sitten oli jotain kromia ja ALAta ja mitähän siinä nyt, ei siinä varmaan mitään maata mullistavia systeemeitä on ollut. Ehkä se, että jaottaa sen tasaisesti päivä. Oli se kaliumi yhteydessä siinä tankkauksessa jo? Paitsi se ennen kaliumivaraston ylös? On tuossa mukana ollut kaliumia, on tuossa viimeistelyssä ollut joo, mukana. Joo. Tuossa on noissa... Veneen ja suolan kappulia, mistä Tuossa on tosi paljon, niin kuin, että jos joku tiedemies tai huippuvalmentajat jenkeistä osaa selittää, että miten se saisi mahdollisimman tehokkaasti kaikki sokeri ajettua imeytymisen kannalta, siis että siis kun syödään ja sitten verenkiertoon, niin se hukkaan menevä osuus on jonkunmoinen siinä kuitenkin, niin olisi kiva tietää, että mitä ne kikkoa ne käyttää, että semmoinen tonnikin saadaan menemään yhden päivän syömistä suoraan glykogeenin varastoihin, että siitä ei mene, että se on 700, menee 300, menee ties mihin lämpöön ja paska huusissa ulos, niin varmaan tuohonkin on jotkut noin huppuvalmentajat jenkeissä keksinyt jonkun tavan, että miten se saadaan menemään ruokavälinä tai jollakin kikkoiltuna. Mutta jos vetäisi tonnin kerralla, niin se ei tankkaisi hevon helvetin mitään, vaan se olisi vaan, ei kirkeä, koska se imeytyy edes. Jos se söisi yhdellä kerralla, tiedätkö se hirveämmä. Niin, ajoittaminen kanssa aivan. Niin, et... No kaikista paras olisi varmaan tippana suoneen. No niin, glukoosia joo. Nämä voimanostajat he tekivät. Niin tekivät, niin mä olin, mä tiedän. Painorajoihin ja sitten siellä joka hotellihuoneessa on taulu. Ne sanoo vaan, että ne näyttää ihan bodare, että ne nauraa itsekin, mitä helvettiä, kun lihaksi vaan imee, mihinkään pinnalle ei tule yhtään nestettä, että ne vaan niinku, ja suonet tulee. Mutta sitten sanoo aina, tuttava sanoo, että se ongelma siinä on se, että se on jotenkin turpoa maha siitä hirveästi myös. Että se, niin kuin, että sä et jaksa jotenkin, sä menet niin paineeseksi, sä kerät nestettä joka puolelle, mutta sä et kerä sitä niin kuin pinnalle, mutta maha jotenkin sanoo, että se sillä turpoa kanssa sitten. Mut. Kyllä mä oon kuullut tarinoita, että nuo olympiatyypit on siellä tiputuksessa ennen, että ei vissiin jokainen tee, mutta kuuluu ilmeisesti lajiin sitten tuolla hurjalla tasolla tai joillakin ihmisillä. Kyllä siinäkin esimerkiksi, jos miettii niin kuin Ronnie Colemanin tarinaa, että miten se voitti, niin sehän voitti sillä, että se alkoi ryyppää edellisen iltana, että se rentoutui ja kortisolit laski ja sitten se kunto tuli rapeeksi. Että se, mitä mikäkin puhui stressihormonista, niin että miten sä saat kaikki kimeytymään näin, niin meitä jokin spaahan, oot paukuissa siinä koko ajan jossain hieronnassa ja feng shui musiikit päässä ja joku tulee syöttää sulle jotain susinpaloa silleen pikkuhiljaa ja kaikki pitää semmoinen tila vaan päällä ja sä vaan nam ja kaikki hieroo sua siinä, niin varmaan silleen kanssa. Mulla on hyvä tarina SM-kilpailuista tästä. Petteri kanssa 4 vuotta reinasin ja se oli hirveä ressaama sitä Kuosiansa, vaikka se oli aina vitun hyvässä kunnossa kuitenkin. Mutta kun se tavoitteli sitä ultimaalista kireyttä, Müntsäri-tapaista kireyttä. Ja siinä vuonna oliko se Johnny Jackson ja tuo Dennis James, muistaakseni, ainakin Dennis James oli Suomessa, muistaakseni. Suomessa, joo. Ja sitten saivat hommattua Perisi Antti ja muutin Dennisin siihen. Ja se Peter ressasi nesteitä, ettei saa nukuttua. Ja on vetinen huomenna kilpailussa. Se antoi sille Dennis James, sanoi, että ota toi, pusari siitä. Ja kaikki on hyvin, että sä oot ihan vitu hyvässä kunnossa, ei mitään hätää. Se oli jo ihan vaan pelkkä turha tabletti, missä ei ollut mitään. Mutta se tuli niin kovalta auktoriteetilta, että Petteri nukkui kuin pikku kakara ja oli aivan kuiva aamu. Eli stressi lähti välittömästi, kun tuli tuommoinen ammattikehonrakenta sanomaan, että sä oot ihan vitu. Placebo-efekti. Niin, sä voitat tänne, ei sulla ole mitään hätää. Sä oot vitu kunnossa, ei sulla mitään. No,
vede pois tät sit. Sillä käytännössä asennettiin manifestaatio sen päähän, että sä tulet voittamaan. Ai voita, joo. Ja sitä kun itse uskoo ja se keho alkaa mennä siihen. Keho seuraa mieltä, mieltä seuraa kehoa. Se oli kamala ressaa mulla siitä kuvasista. Se oli ihan hirveätä katsottavaa, kun mä se on ihan vittu lyönnissä. Mitä se nyt oikein? No mutta kun vielä on vähän tossa. Eikä riittänyt Utin eikä minun eikä kenenkään sanat, että en ole hätä. On kuosio kultaa tulee, että älä nyt ressaa tosta. Ei. Ja se keräsi sitä vettä, kun se ressasi. Kortisoli on niin kummallinen hormoni meillä. Joo. Hei, laitetaanko, meillä on aika pitkä lähetys tässä jo alla. Ja Mika pääsee tästä pakkailemaan kohti Suomen reissua. Tervetuloa. Tai mä olen samassa tervetuloa, että en ole Suomessa. Täällä on aurinko 30 astetta melkein ensi viikolla. Hyvä. Et, ei kelit muutu räntäkeliksi, kun tulet tänne takaisin. Hei, kiitokset osallistujille. Kiitos Mikalle, kun tulit mukaan. Pahoittelen. Meidän piti aluksi pitää testo tonne tänään, mutta sitten tuli feidaus. Niin sitten me pidettiin vaan podcasti. Mutta katsellaan ensi kerralla taas. Laittelen koodia, jos me saadaan pelit käyntiin. Ja kiitoksia juttu seurasta. Ensi jakson pariin. Joo, kiitos. Kiitoksia kutsusta. Moro.